Joo, joo, nähän joo. Miten mä pääsin siitä eroon? En mä tiedä katsoa. Lyö mua. Kerrotin. Hintta se. Hintta kunnolla. Ai! Ei lähde. Man, I give you no break. Not even your eyes, you not give you no breaks. Well, hey, bad boys, bad boys. What you gonna do? What you gonna do when they come for you? Bad boys, bad boys. What you gonna do? What you gonna do when they come for you? Bad boys, bad boys. What you gonna do? What you gonna do when they come for you? Bad boys, bad boys. What you gonna do? What you gonna do? Ei helvetti.
Mikä tätä nyt vaivaa? Miksi mulla on jalossa? Morjes, norppa, gepardi ja muutkin. Mitä helvettiä? Mitä tää tarkoittaa? Mun vittu AK on nilkassa kiinni. Totta. Pakko vetää tätä kautta. Ei auta. Joo, mitäs tänne? Tämmönen lyhkänen pikku. Striimi tässä aloitellaan pari tuntia, sitten täytyykin lopetella ja... Lyhkänen pieni, kato, täytyy... Aamulla herätä taas, perkele. Muuten vois vetää vaikka koko yö. Joo. Morris Eduo. Timi poika. Hei. Ihan näin tota... Mä toivon, että Losti ei lannistu siitä, että heitä ratsattiin nyt kahteen kertaan, mikä on mun mielestä aika raju. Siinä lähti tosiaan varmaan heidän kaikki tavarat. Voi viedä motivaation aika helposti tommonen. Itsellä ainakin, jos koetaan jotain jengihommaa pyörittää, niin kyllä se vähän söisi miestä. Että maalitkin meni kaapista. Morjes. Joge, Kimi, morjes. Näitä käy, joo. Mä oon siinäkin nostanut kädet ylös. Niin just. Selvitä. RP. Sä voit selvittää sen RP:ssä. Tarvitset tulla tänne tulla kysymään, kun oli täällä mitään tietoa saa. Ei tää muutenkaan ole mikään semmonen paikka, mistä kysellään näitä asioita. Selvitä RP. Onni. Morjes norppa. Toivottavasti netti kestää sitä kameraa kans sitten. Toivottavasti. Kiva aina kattoo sitä. Pojan sättäämistäkin siellä taustalla. Mitäs meni Gepardin se ensimmäinen päällikön 2 tuntia? No nyt se lähti. Tuliko paljon asiaa? Hetkinen. Ei. Yeah.
Miksi mulla on tämmösiä täällä? Tää helvet. Juu, ei. Ei. Ei, kun toi on löytynyt roskiksesta, ton mä pidän. Mikä tää nyt? Kolme radioakin. Nyt keuli ihan liikaa tää tolla. Joo, kiitos. Kai se oli ihan oikeille ukkelille. Meni numerot sekaisin, pitikö se mennä jollekin toiselle? Joo, jos tätä on kiva katsoa. Mä en tiedä tosiaan itsekään sitä ratsia syytä, että testi. Testi toimii. Toimii. Joo, 531 tässä liittyy verkkoon. Good. Tuukko tähän mikä tää? Etelä-asema. Ykkönen. Joo. Morse. Terve. Mitä ukkelit? Esittää asiasi. No? Meidän pitäis toi Sanssi saada tonne Keskimaahan kuljetettua jotenkin. Sanssi saada Keskimaahan kuljetettua? Niin, saada. Missä se on? Ei sillä voi... Se on tuolla vähän matkaa, kun talutin sen sinne. Alright. Mikä on vähän matkan päässä? Ois kiva nähdä se, jos sä vittis takee se tää, niin... No emme vittis laajaa ilman lupaa, niin ettei tulla kato sakkuja. Nyt on lupa. Aja tää vaan. Okei, mä käyn hakeessa. Joo. Saattaa mennä vähän aikaa. Ei helvetti, kun mä ensin kysyn radiossa, että passaako jos tehdään näin. Joo. Ei, kun käskes sen ajaa sinne autolle. No sitten se sanoi, että sillä ei ole autoa. No niin, mä helvetin hyvästämättä, no tehdäänkö sillä, että mä ajan sut tallille, mä annan sulle sieltä auton ja sä ajat sillä sinne Keskimaahan. Eikö se mun pyörä on tuolla jossain? Justiis. No sä ilmestyt. Tervetä vaikka se sillä on. Joo. Lappari oli trasama eikä kyytti trekkotteriin joo. Eli siirto lupaa vaan tälle. Niin. Mä olin jo laittamassa, mutta sitten mä kysyin radiossa niistä. Ei. Käske pojaa ajaa autolla. Kuka on laitoksen edustalla tällä hetkellä? 5-3-3. Onneks olkoon, teillä on täällä meidän autossa yksi asiakas. Tässä se nyt on. Niin. Ulos. Terve. Rauhoituu, missä on kirre koko ajan? Häiritsemään. Joo. Älä oo tuu moni. Niin nätisti äsken tuonut sen. Saanko mä, ne tukku näyttää mulle ajokortin. Näytäkö mulle ajokortin? Joo, ei tarvi laittaa mitään, joo. Ei mitään. Sit toisaalta tarviiks mä ajokortti, jos mä ajan tonne, jos mä ajan jossain tuossa crossiradalla. Tänne vain. Ihme hökäälle porukka. Tänne. Jos sä ajat crossiradalla, niin et tarvi. Mun mielestä sitten saat pöristellä siellä ihan. No mitenpä loikkaa. Joo, ja kerropa sun nimes, mä voin kans vedota siihen. Tuo hermosto vaikuttaa silleen tämmöstä hyppää. Se on... Sä voit sanoa, että 531 on antanut tämmösen. En mä muista tommosia nimiä. Et muista kolmea numeroa, mutta nimen kyllä muistaisit vai? No varmaan sukunimen muistais paremmin. Jarppinen, okei se on ylhäällä. Joo, no niin. Joo. Niin, mutta heti kun sen eturengas koskettaa jotain yleistä liikenneväylää, perkillä ajat sen kanssa jalkakäytävällä tai missä vaan, niin joo. Meillä on syy pysäyttää ottaa pois.
Minun tehdään sen kanssa, kun pitäisi saada se mopedi tonne Keskimaahan. Joo. Ja sä haet se sitten Keskimaan tallista aina ja meet rässimään sen kanssa jonnekin vai? Niin joo, sinne crossilla olisi sen lähelle. Kuulostaa hyvältä. Niin. Nonni. Jos se pysäytetään, niin sulle on annettu lupaa siirtää se Keskimaan, mutta jos pysäytetään jossain muualla, mikä ei johda Keskimaan päin, tai olet menossa jonnekin väärään suuntaan tai jotain muuta, no niin kaikki, kaikki ei johtaa Keskimaan päin. Joo, joo, mutta jos sä esimerkiksi tuut Keskimaasta poispäin, niin sit ei hyvä. Okei. Okay. Joo. Niin sanot joo. Sitten, että sulla on tämmönen lupa, sitten varmistaa radiosta, että onko tämmönen lupa annettu, ja sit saat jatkaa matkaa. Ryöstä, että kevät lähtee. Kyseeksi on helpompi antaa vaan siirtolupa tolle vehkeelle, niin kuin toi poliisipäällikin onko. Oikein erillinen vai? No ihan tunnin siirtolupa Keskimaahan. No nyt sulla on tunnin siirtolupa Keskimaahan. Okei, okay. Kirjasin sitä nytkin ylös. Ei mun tarvitse kirjata sitä ylös, mä oon tästä eteenpäin tunti, niin jos sitä tulee, että Tero Tramperi on pysäytetty mopon kanssa täällä jossain, niin mä sitten kuittaan, että saa mennä. Se on tunti. Otaks sä tän ajokortin takas? Siittäni. Noniin. Ryöstäjät lähtevät. Ja morjes, morjes. Morjes, Riku. Ootko Riku saanut toimimaan hommat? Ja maasto. Missä kopteri? Ootko saanut toimimaan pelin? Siellä on jotain henkilön kanssa tai ongelmia. Ajaa maastoa kohti läntistä. Maasto kohti itäästä. Korjaan itäästä. Kerran kun väiteltiin oikein kovasti, niin oltiin... Sitten... Kuuntele! Oltiin kerran tänään neljä tyvättömästeen päällikön kanssa. Tämmöstä asiasta. Laita sä hiippimies kyllä tällä hetkellä. Mä en oo päällikön, meillä ei tarvi väitellä. Minne suuntaan se auto mennä? Sopimaton käytös ja virkoilu vastaus. Mä en nää hiekkä... Häiritseminen. ...tästä hiippimiestä ohi mennä. Häiritseminen. Niin. Joo. Ja lähtee maastoon motorille tai itäsen. Mitä? Kuutti, mä oon motorilla täällä itäsen vastassa. Onko... S-in... tuolla. Niin justi. Pannaan 15. Alright. Voi vittu. Mitä sä oot niinku tarkalleen tehnyt? Tuu tänne lähemmäksi, ei tarvi huuttaa. Liuvuin Harri Mörön auton konepelin päältä. Liuvuit. Joo, tiedätkö sä silleen? Juu. Mikäs sä sait niinku sut harrastamaan parkouria virkautua päältä? No, mitenpä sä tunnistit semmoseen ihan normaali, siviili, onko se nyt Oracle vai mikä se on? Aivan. No niin. Laajasti, tulin johon kaukapukki ja koulua. Ja mitäs sitten kävi? Kun olit liukunut, kerro vaan. Anto sä. Laitto raattoi. Anto sähköä? Juu, laitto raattoi. Tällä sit tullaan. Minkä takia anto sähköä? Etkö totellu heti vai eikö sana pelannut vai? No itse asiassa... mitenkään se meni? Lähetkö juokseen? Ei, en lähtee. Miksi mä juoksin lähtee? Härväsitkö, menitkö ympyrää? En. Näytkö... Käsirauvassa vasta meni vesihärvä. Näytit keskariin? Haisattelitko? En. Kaikki vasta autossa. 81 tässä voi mennä hetki, saa voittaa vähän. Mä siitä kaksi kertaa, kun eka liuvuu. Tälle. Joo. Sitten se sanoo mulle, että älä liuvu. Sitten mä katson vähän niinku horjahin ja sitten liukahun. Se oli ihan niinku vahinko. Se vika kerta. Se oli ihan oikein. Et se ei ollutkaan kerran? Ei ollut. Eli oli se keho... Se oli niinku kolmas kerta ja se oli... Kolme kertaa. Joo. No eiköhän siinä ollut vähän aihetta, mutta ehkä sille sähkölle ei ollut aihetta. Miten haluat, että edetään asian kanssa vai? Turha sitä on mihinkään valittu, kun päällikkö on samaa mieltä mitä mörkä. Joo, teit väärin, eli sulle saa tehdä mitä haluat. Ei pidä paikkansa. Joo. Ei pidä paikkansa.
on näitä nähty. On näitä nähty, mutta nyt on uudet kuviot, uudet äijät. Itse asiassa. No. Niin. Eiku joo, ei mitään. Niin se kavaa tarvitse. Ensi kerralla, niin jos liuut ja kehotetaan, että älä liuu. Älä horjahtele, älä ole no, niinku... Tuo välillä käypi tommosia horjahtele. Ota kontrolli omista jaloistas. Joo. Mut tota... Jos et halua asiaa viedä eteenpäin, niin se sähköhomma sitten... No kun ei se hyödytä yhtä mitään. Jos se olisi pampulla hakattu, niin sitten olisi vähän eri asia, että... Tullu vähän. Orat. Yes. Istut siinä nätisti ja... Pimpeli pom. Vai että horjahti? Psst, niin. Et oo toissa radiossa. Nyt mä oon radiossa. Mitä sitten? Kuka huutelee? Ei kun sä et oo siinä... Sitä. Ai niin, siinä joo. Niin. Onks mulla parta? Mitä? Onks mulla parta? Ei ole. Joo ei. Kyllä vaan pelottaa. Topeet lasit ja... On tämmönen. Ei vittu. Ei tai olla kaupparyöstö Istanbulin kallista havaintoa. Alright. All sprite. Eipä näy. 6, 9 ja 5, 2 kattoo täs keskimatallin, jos kohta tulis tähän vaihtaa auto. Kopteri. 381 haravoi tätä itäsiintä. Onks siellä kopteri? Ei kai. Onko ilmassa kopteri? Olettaisin. Ei ole edelleenkään. Ilmoitas... Mä voin ilmoittaa. No 5731 ottaa kopteri ilma. Good. Se on vaihtanut oikein vaatteet. Yes. Tää? Et tommoista ihme kuteissa. Mä ajattelin, että virallinen. No niin. On toi kyllä. Henkilitä kaikki. Juu, manneluukki. Anteeksi, romaaniluukki. Anteeksi. Mulle, osaako se lentää sit? Häh? Osaako se sit kans lentää? Totta kai. Mä otan sen laskuvarjon. Tekas mä otan ton chatin auki tuohon. Mä aion striimaa semmosen pari tuntia tässä näin. Et nyt jos koskaan. 2 tuntia on keskimäärin semmonen hyvä aika, jonka jaksaa keskittyä. Eikä viitti noita... No niin. Eikä viitti noita yöunia ihan jättää sinne 2-3 tuntiin. Se menee vähän liian riskitouksi semmonen. 7-1 pysäytys tässä Lostin lähellä. Eiks vähän näin oo? Joo. Tapapap. Mitä? Tää auki vaan. Oho. Mä en jaksa sitä aina. Jaksan ronklata sitä ovea joka kerta. No! Mitäs tää on... Mitäs mä nyt arvon oikein? Mä mietin ihan samaa. Noro. Norovirus.
mä täällä missä. Se ei koko siellä liikennepysäytys on. Se pankkiryöstö on toinen saatu kiinni. Oli kuule aiemmin kenttäjärjossa ja oli muuten... Oot ollut Serpula, hyvä. Ai Windows uudestaan, ei vittu. Paljon radio vastannut. Ai tänään. Niin. Ai joo. Kysy, että onko kaikilla partioilla kaikki kunnossa, niin... Sain 2 vastausta ja meitä oli vissiin 7 vuorossa niinku mun lisäksi. Sitten koitin vähän ajan päästä uudestaan vähän eri taktiikalla, että jokainen kuittaa, onko kaikki kunnossa. Joo. Sitten tuli vastaus. No niin, hyvä. Ihan sopivaa, että vähän painostat ja saat vähän kontrollia. Niin se vähän vaatii ilmeisesti se. Pitäisikö käydä Paledo Bay? Mitenkäs Keskimaassa ei ole ketään? Oikein ketään. Ei täällä muutenkaan oikein ole ketään paikalla. Mitäs helvettiä tää nyt tarkoittaa? Mä en oikein tiedä, mitä, onko tuo mörkö nyt sitten taas tarjoamissa vai ei? Voi eihän se nyt tässä kunkaan ollut poliisikappale, se oli sivi. Meillä on 16 joo. Niin, taitaa olla sitten. En mä oikein tiedä. Ja sanoisin kyllä, jos tietäisin, mutta kun ei. En ole ainakaan kuullut mitään, että ei saisi sanoa. En tii. 40 minuuttia timanttikaupan ryöstä. Siis veditkö semmoisen vai mikä juttu? Mistä se muuten käyttää laskuvarja? Sillä millä vaihtaa kamerassa niitä. Alright. Mulle se oli ihan ensimmäinen juttu, mikä käytiin läpi, kun saa aloittaa. Helvetti. Mä en halusin ruveta rämpöttämään näitä joka ikistä lihastakaan. Niin joo. Ja sitten se on kans semmonen kulma, että sitä ei kannata sitten, kun kerran vetää sitä narua, että kun toisen kerran nykäät narusta, niin se tipahtaa se koko paska selästä. Sitten on aika orpo-olo varmaankin. Juu. Suunnittelitte. No, toteutitteko kans? Vai suunnittelitte vasta ja huomen lähtee sitten? Vai siihen kun pääsis perään, niin olisi hyvä. Kun pääsis perään. Saha. Ei muuta kuin ympäri. C-iskaukkana osallistuu tuohon auto, tai tulliauto. Oho. 81 on paletussa, minä olen täältä. Iso lamppu. Ota suuntia ja lähden sitten läntiselle, jos on tarvis. Kuit. 573 liittyy kopterille. Good. 5-5 liittyy. Lähdet tuohon vuorelle ja tai tähän johonkin oikealle ja ota vähän korkeutta ja katsotaan vähän miten lähtee. Kasi yrittää tupaka, mutta sen tämän on keskimaaseen. Good. Aseman takat menee, eli itäiselle tähtä. Menee perkeleen pajan takaa. Vittu. Kääntyi vanhalle sairaalalle, tuli partio vastaan. Vittu, sehän menee sitä. Itäiselle. Juu. Huruma. Ota vasuriin tuonne keskimaalle suuntiin. Tori ohi painetaan nytte. Ota suuntia tonne. Tullaan itäsellä. Keskimaa tohon Kasi, noin. Näet tossa vasemmalla, niin ton... Näkyy tuo yksinäinen jarruvalo tuolla tuo järven lähellä, niin vedät sinne päin. Kuit. Se tulee johonkin siihen silmukkatielle, tai se tulee Keskimaan kentälle, tai sitten se tulee tuonne Keskimaan venesatamaan. Siis Keskimaan pikkuun lentokentälle tulee. Tullaan vesilaitokselle nyt. Perkele. Joo, ota vauhtia vaan jo sinne päin. Me mennään vilkuttamalla autolla täällä eilen, niin älkää ihmetelkä. Me vähän voidaan yrittää blokata jotain tietä, mutta...
En oikein muuta voi eteen. Vankilan kohdilla nyt mennään. Se on vähän semmonen kirjoittamaton sääntö, että vasemmat niin monta kuin on noita panttivankia, niin monta sitten tulee noita vaatimuksiakin. Ja sit niihin tarvitsis vähän niinku suostua. Et... Ei hidasteta vaan tätä yhtä kaistaa tässä. Mä oikein tiedä. Missä nyt menee? Siinä. Jatketaan edelleen pohjoista kohti. Täällä on tiesivää tukossa, niin vahaukaa. Tietukossa. Ui, tuotin sit välistä. Hullu saakeli. No. Pojat saa sen kiinni kyllä keskimaalla, että paina helvetisti vaan tonne paletoon nyt. Tosin täältä taitaa kyllä mennä nyt maksimi. Jatkaa kohti, ihan kohti pohjasta. 23 vuorossa. Iltaa joppee. Anna mun kaikki keskustelua. Kyllä, mutta kun se menee aina silleen vähän... Ihmisillä on täällä neuvottelut vähän silleen, että mitään ei anneta periksi, kun ollaan ryöstämässä. Että mitään ei anneta periksi, että siinä tarvitsisi olla joku... No jääräpä kattoo tätä yhtä yksi. Siin tarvitsis olla joku tota... Kääntyy Watsikalle päin. Ei vetää U käännös. Niinku oikein neuvotteli. U käännös, nyt me lähdetään takaisin itästä koti etelään. Verrättää maihin. Ei puuhun! Joo, älä laskenutkaan tähän vittuun. Tuu rekat ei hiljennä. Vuotsikalle päässä yritetään takaisin tänne. Kuis. Tähän vai? Täydellä koti etelään. 23 voi tulla vasta. Onks tää lukossa tää paska? Oo. Kattokko se menee kun meikä... No siilojen kohdalla. Värkkäänä tai ilavitkuttelua tällä kyydissä. Ai. Katsotaan koti etelään. Aloja jaa siinä sen makkukin. Ihan just Jaskan rampilla. Tää on niin tätä... Rampille. Onko tää lannassa huonommia tai... Ilto. Me tehtiin yks keikko silleen, että jätiin 4 panttimankin yhteen halle. Miks mun panttimankin? Tää tekee louhosta. No kuitenkin on pitkä aika, kun se poro kerkeis. Kerkeis, kyllä. Mut kun ihmisten neuvottelutaidot on vähän niinku... Se on joko my way or highway. Käänny louhokselle. Harvemmin ne on päättynyt ampumiseen nää hommat. Et. Mut näin se on, oot ihan oikeassa yksiksesi, kös istuskelet, että siinä vaan, se voi hyvin äkkiä niinku... Pelissä nyt sovittu ja sit vaan seisoskella ja odotella. Näinhän se on. Lähetään nyt ajamaan tänne louhoksen hiekka. Taitaa olla niin, että ei voi joikkari käyttää tässä. Sillä ei jäädä toisen partion, meillä lähtee sinne louhokselle. Joo, mennään jeesaan. Lähtee pois louhokselta. Kääntyy takas motoria kohti. Sain hidastettua, mutta en estetty. Minne päin joo? Itästä kohti pohjasta. Mitä? Joo, se on hyvä. Ne jäi siihen. 5-5 on siiloja. Se on ihan hyvä, koska... Häiritä. Niin. Ne haluu vaan ne rahat äkkiä, ne haluu lähteä, ne haluu, että ne jää kiinni. Ja me taas halutaan, että ne jää kiinni, me ei haluta, että panttivangit kuolee ja me halutaan voittaa. Poliisit haluaa voittaa. Lähtee tonne rauttielle ajamaan. Vittua. Siilojen takana. Ajo siilojen takana.
hyppyy auton siihen, jalan, että juoksemaan. Ne katolle. Mitä se oikein teki? Tuli tikkaat ylös, että se kuupattaa. Varmaan annettiin sähköä siihen. Kuit. Hyvää työtä. Vittu, jätkät laittaa sen rautoihin siihen. En näköjään laittanut tästä rautoa. Lähetäs laahaa tästä. Kopteri irtaan tuosta. Voitte. Chillistee. Toisia poliisi. Hei, Janne Ammala. Morjes. Morjes, Janne Ammala. Kiitti followista. Ei, se oli vitsi. Ei poliisit halua aina voittaa. Poliisit haluu, että toiminta on rehtiä ja oikeudenmukaista. Tekee custom capein. En mä tiedä, halusinko mä lähteä näkemään semmoista vaivoa, että mä pääsin joikkari lentää ja kopteriin 5M's. Mut. Pystyykö tästä kopterista? Aha. Mr. Peltsi, kiitti followista. Peltsi. Pystyykö kopterista ampumaan? Sä tulla hyvin hiljainen vauhti, vähän niinku paikalla leiju. Niin joo, niin mä vaatin. Heiluu ku hullu. Ja toi Ranttonen, kiitti followista Ranttonen. Tattista vuoa. Tervetuloa muuten kattele, tää on Helsinki 5M Suomi. Helsinki 5M Suomi GTA 5 RP. Nyt mulla voi kyllä ihan huumekieli. Oh. Oho, mä puhuin tonne, on tosiaan Helsinki 5M GTA 5 RP. Mitäkö koittaa tossa siltoja oli? Puikoissa näette Karvosen, joka juuri nyt yrittää tosta sillan alta vetää, että ei semmoista. Et muuten mene. Ei tää saatana mahdu sieltä. Ja noi sillat, joo noi. No. Juu. Jotenkin se menee. Sähän tätä lennät. Mä en tiedä mitä sä saat menemään. 83 irrottautuu siiloilta. Good. Okay, en tiedä, morjes. Perkku morjes. Perkku morjes. Mr. Peltsi, Ranttonen, Bamse ja Janne Ammala kitti followista vielä se kerran. Jep. Se on menoa. Mulla olisi yksi helvetin hyvä keikka-idea, mikä olisi oikeasti jännittävä toteuttaa. 81. Mä voisin sen jakaa joskus. Jollakin jäänyt rekkata. Sen idea. Mut tota, mä en voi sitä lähteä suorittamaan monestakin syystä. Tää on yksi syy, että mä oon niinku poliisina täällä. Mikä toi nyt? Mitä? Tässä vedän alla, tossa on vissi joku hodari homma tai joku tämmönen, tossa on tossa kartassa. Niin siinä on toi jo joku, siihen tulee joku ravintola varmaan. Varmaan. Joku snaggeri. Siinä on joku snaggeri, niin. Mikä oli? Snaggeri. Ai mä kuulin väärin. Mitäköhän sä ehtäkin? Pysyppäs siinä hetki. Alaspäin. Perkele. Vähän tallii päin. Mä en pääse käsiksi tuohon yhteen. Noniin, siinä on hyvä. LVDA 4841. Joo. Tää. Pikku hetki vielä. CMQS 720. Joo, alright. Tarkisti pari kilpeä. Jes.
go, go. Mä katon tuon viesti. Tulos sinne, missä oli se yks partsimaassa? Olisiko lanssa? Toukko, eihän se kastas. Alko sillä Varnirilla, missä tummelit lasit. Hotellit on todennäköisesti otettu yks panttivanki. Uusimmassa viestissä lukee, että hei, nyt on toi kaupalla ryöstetty. Keskustan kaupalla ryöstetty joku. Nyt go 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 go. 381 lopettelee vuoron tähän keskimaan asemalla. Good. Kerkeä koko partio pyörähtämään tuolla motellin pihassa. Joku kekkä saa otakin tästä. Olisikohan sama? Good. Valkoisella Warnerilla, missä on tummanetut lasit, niin on jotain tekemistä jonkun ryöstön kanssa, missä on kolme henkilöä ryöstetty. Lyömäaseen. Voi viineri. Eikö ole varaa tuliaseisiin vai? Kaupalla joo. Tosta kaupalla se viesti tuli. Onkohan ne miehet vielä täällä? Viis kolme yks vastaa tuohon viimeisimpään viestiin. Tää päästä. Tippuu maan läpi, kun tuonne hodarin mestaan menee. Mä voin heittää, joo. Mä voin heittää sen. Jos onnistutte, niin papukojen merkki. Mitä sä äänileukoille laitat? Jos olisi ihan pakko päästä pakoon, niin se olisi kyllä jännää. Mitä? Mitä sä äänille laitat? Mä kysyin, että millaista... Millainen vaatetus? Jes, mennään vaan. Valkoinen Warner. Valkoinen Warner, missä tummennetut ikkunat pistetään etsintään semmonen vekoti. Tosta sillalta. Oh. Vittu, ton työmaa homman läpi meikä aatella. Siitä meikä joku päivä vetää. Tää vaikka helvetin kyyti toi pyörä tossa. Kiinnostaanko me poikaa vähän? Mm. Vitti pitäis sen nosturi. Mitä? Älä vitti törmäs sen nosturi. Hei, en harrasta sellaista. Toi... Valkoinen. Ei meillä täällä ois valkoista Warrenia. Mikäs? Tuo Bensonissa oli joku auto sisällä. Missä? Tossa Bensonissa, eikö toi Benson toi rekka? Missä on Benson? Etelän tallilla. Tuo mä kyllä nyt. Täällä on Furore GT sisällä, mikä on vittu vielä. Kärkö kysy, että mikä homma? Mikä diili? Ei me käydä kopterilla kysyä. Mennään vaan. Alright. Valkoinen Warner. All Sprite. Tää on jotain valkoista. Ei kun rahalla pitää ostaa joo. Mennäs kattoo Martat. Täällä on jotain valkoista kannassa. Ui vittu. Ei toikaan kyllä Warneri oo. Ei oo. Olisiko Böga? Ja Böga? Burger vai? Niin. Katois robottikorjaamaan, jos ne on... Ei kun ei, se on mekaanikko. Ei oo mekaanikkoja paikalla, jos ne on paskunut sitä autoa. Mennään tästä yli ja mennään Lostin tilojen yli ja sitten mennään... Joo...
DR-paikalla. Ei oo, vaikka joo. Ja Demetri tuli kaivelle roskiksi ääreen. Mikäs siinä on? Täällä olla Glendale. Joo. Miksi toi taksi on tuolla vittu seinässä? Kato. Se on kaksi taksia nimittäin. Mitä? Kaksi taksia parittelee siellä asemalla. Aseman seinällä. Niin juhun. Tuolla joo. Mäpä tiedä. Kukas tämmöstä on harrastanut? Virolaispojat tuo taksi. Siinä kun tota, siinä menee semmosen oveen läpi, niin virolaispojat tuo aina taksi siihen. Sitten okay. Jos siinä menee kaksi kertaa ohi, niin sitten siinä tulee kaksi virolaispojaa yhtä aikaa ja lopputulossa on siihen. No niin justi. Hei, kiitti followista Insanest ja Tapso. Iso kiitos. Nyt on taas follow-treeni käynnissä, että sinne vaan, jolle et ole vielä followannut ja oot juuri löytänyt tämän kanavan, niin sinne vaan klikkailemaan followia. Niin kuin Kosolan Mikaeli sanoisi. Häh? Juu. Ei mitään, taksia parittelee asemalla. Joo. Eihän se on. Hetkinen. Se on joku oliko se joku valkoinen? Ei se mitään valkoista. Ei oo. Juu. Se on ihan hyvä, että se on ensimmäinen asia. Siinä tulee mieleen, että pitäisiköhän vaihtaa kanavaa. Siveyspoliisi. Tonne. Täh. Mikä toi on? Tuulimyllypuistoon pujottelee. No niin. Mä veikkaan, että jos sitä hakee... Mikäs se menee? Oikealla, oikealla, oikealla. Vanha tie. Joo, katsotaan nyt. Peröödä. Ekked 6150. Siinä joku ajelee. Carmen Diaz. Yeah. Carmen Diaz on... Tää on se tissipari tanssia. Täällä on ihan hyvät hinkit. Seurataan. Tää, joka tällä ajaa. Juu, seurataan. Joo, mä en oo missään tissiparissa käynyt. Hyvä. No ei vittu, sehän tunoroi tuolla kuin viime. Joo, se on ihan kiva muikkeli. Jaha. Siis vaikuttaa mukavalta. Joka chappi on saanut sen numero, hä? En mä halua mitään numerota. Kyllä se nyt varmaan miettii, että mitä mä oon mennyt tekemään tässä poliisilla. No mitäköhän? Ei tarvi valittaa. Ensinnäkin liikenteeseen ei liitytä mistään ruohikolta kylki edellä. Silleen, että vaarannetaan liikennettä. Pitäisikö ajaa ihan tällä tohon lähelle ja muuta sille, että näytät tissit? Onno. Sehän vetää ihan lintas täällä. Se vetääkin. Katsotaan, vetääkö se tuohon pihalle. Jessica. Ei vedä. Tää on nyt herranjumala vähän korkeutta. Tyttö pelästyy ihan täysin. Tällä ei ole mukava tällä stay low. Juu, varjostetaan. Kukaan ei huomaa, että me tullaan perässä. No ei. Saatte. Joo. Kyllä se on ihmeessä, sen verran mä uskallan väittää. Nyt se rauhoittu sen ajamisen kanssa. No niin. Hei, tiedätkö mitä me tehdään? Joo. Oho, kato. Kopteritkin parittelee. Niin. No niin, nyt se toppas siihen. Tää? Ei toi oo mikään Carmen Diaz. Oliko jotain asiaa kovasti?
lintalla tulitte siihen tielle ruohikolta. Niin kuin semmoista. Jaa, mitään. No se oli semmonen. Oliko aiheellinen? Se oli kut, niin sanotusti. Joo joo. Et sen takia hito rupeaa täältä niinku helikopterin seurat. Mitäs auto-omistaja tykkää, kun vedetään niin, että pohjavalot lähtee irti tuolla pitkin puita ja mäntyjä? Täh? Niin. Kuulit kyllä vai? Mut selitäks sä nyt, että mä oisin mällänä tuon auto johonkin puuhun? En. Ei tää on nyt vielä kauhean rusinalta näytä. Sitä paitsi korjauslasku on herrasmiehelle joka tapauksessa. Sanoin vaan, että mitäs omistajaa tykkää, kun ajellaan silleen, että pohjavalot irtoilee, kun vedetään tuo pitkin roikkoa. Pertti Penalalta tosiaan tuli no, tuo ilmoitus, että herra no on niin. Maksaa korjauskustannuksen. No niin. All right. All sprite. Mut katsotaan, että liitytään siihen pääväyläliikenteeseen ihan siitä, mistä se niinku alkaa, se liittymä. Eli toinen tie, hiekkatie päättyy. Ettei käy mitään, niin kuin meinas käydä sen Sand Kingin kanssa siinä, pikku vahinko. No se Sand King... Täällä on kohta, tässä ainakin yksi tupsta ja yksi toisen kanssa. No ei nyt oo kauheasti pidä helvetin kuskin autotakään. Okei, okei. Siellä oli... Siellä oli tota... Musta tupsta tuli, ettei niin uskaa vasta... Yritin sanoa tässä konstapelille, että älä sinut lentele noin matalaa, säikähtävät vielä. Varto tuolla lähellä sotaa sattuu. Hän vaan... Lähinnä vähän huvitti. Meinasin ihan vaan vittulaksen pistää. Ei enää mitään hätää. Joo. Älä sillä lailla tee, mut... Noniin, semmotte. Vittu, sä oot ammattainen. Moro! Jaa, perskatero. Saan mä käydä kokeilemaan tää kopteri. Saan on pieni kuvaa. Onko sä vasikoinut mun jostain, kun poliisi kovasti kiinnosti seurat mua äsken? Täh? Ne seurasi tuolla helikopterilla mua. Mä oon ollut linnassa viimeiset... Eikö sä vasikoinut mun jostain? Perkele. Mä oon ollut viimeiset 35 kuukautta linnassa. Hei kuule, no niin. Pikkuteräskä nyt kuule alkaa laulaa sitten, mitä sä oot puhunut. En mitään. Pikkuteräskä nyt puhuu. Hakkaa toi poliisi. Menkää nyt vaikka... Sieltä yhden partion alueelta taisi tulla huumeet. Menkää nyt vaikka jonkin kapakkaan setvimään oja sieltä. Et voi käydä kuin ei olla. Mä tuolla toisen. Täällä myydään paljon tällä hetkellä huumeita, niin täällä on kyllä... Jos ei saa käydä kuin ajalla, saanko mä käydä kuin ajalla? Et. Niin justi. Joo, lähetään. Hei, viivy, mä ajan. Kyllä. Helvetin keijot. Joo. Viimeisen päälle viksuja. Äijällä on niinku... Vähän niinku tuo lukko on tuossa helikopterikamerassa äsken. Mikä lukko? No, lukittautui johonkin. Ei ihan ollu. Ei sillä voi lukittautua enää. Niin, mutta mä sanoinkin, että niinku ennen pysty. Ennen pysty joo. Niin, sun oma katse äsken lukittautui sillä lailla tuossa äsken johonkin objektiin. Aika uuno kaveri ottaa tolleen. Mut mä koitin sanoa sulle, että tota... Pankkiryös. Oho. Koitin sanoa sulle, että älä lennä niin matolla, että se ottaa noita hermoa. Päälle ja menee sinne. No. Viis se oli aika kiehonut siitä. Onko meillä helikopteria ilmassa? On. Jää niin, ettei noin oikein noin ihmiset tykkää. Seuraa ihan. No joo. Et se meni lähinnäkin siihen sitten se mun... Se kaatui se mun koko... Niinku muistuttaminen siihen sitten, että me ollaan lennelty heidän perässä tuonne. Sit hän pääsin sanomaan mulle siitä. Ei se mitään. Tää vitti on taas sakko, kun se... Nauratti vaan, kun hän sanoi, että se Sand King on jo päin persettä. Ite tullaan tuolta pitkin ruohikkoa. Kylkeen. On joo, kyllä. Mä en kertoo, tässä on ihan omissa maailmassa. Jää vaan reilusti kaamus, etteivät kuulu sitä. Niin, ei oo mitään, ei oo mitään. Tää on vielä vasta aloittanut, niin. Kuitti. Kopterit parittelee. Taksi. Saisko niitä siivottu pois? Morjens Roniback, keskinkertainen, ja Jubatsu, kiitos followista. Jubatsu,
äijä. Keskinkertainen pelaaja. Jätäkö eteläisen aseman oven auki, jos tässä muuttuu se eteläaseman kautta? Eikö tässä haettaa tänne tää kopteri ottaa, kun mä tonne nyt kannata mennä, kun ne alkaa sitten heti. Ei tietenkään, ei tässä mitään. Automaatti olisi ihan kiva. Missäkään oh, semmonen on? Mä oon samaa mieltä. Morjus Roniback. Erittäin hyvä kysymys. Mr. Kilmore, Hemppa 24, kiitti followista. Tää on tosiaan Hell City 5M Grand Theft Auto 5 RP. Tervetuloa tsiikailee vähän. McGee, morjes. Sieltä tulee viherketu kouraakin. Niin, automaatti. 7-1 läntisen asemalla vahtaa raskaat päälle. No mä en tiedä missä automaatti menee sinne. Eli lennät se... Vittu. Laitko 7-1 trackerin päälle? Menee. Yes. Täällä on automaatti, mä laitan merki sulle. Kyllä. Eli ihan tonne rantaan ja... Oho, melkoisia lähtöjä teet kyllä. Käyvän laina kiinni. Hyvä, ettei kahvittu syliä. Meni vähän väärin. Käyvän laina kiinni. No mitä? Mihän se menee? Tähän radio on tommosia huutele. No uudisin joo. Tervet. Hei, tossa on alla bensa-asema, onks siellä kauppa? Onko ajoneuvosta vielä tietoa? Onks siellä? Ei jättänyt kukaan vielä pankille kirjeitä. Mendei. Kyllä kattoo. On kyllä 6/5 follower-alertti, kiitos. Tekasin sen tossa silloin kun aloittelin tätä 5M-juttua. Ja, tai siis striimaamaan 5M. Ja katteli vaan poliisikiffejä läpi, että millaisia kaikkia siellä on. Rakkastajatar, morjes. Tää Tää. Rakkastajatar, kiitti followista. Täällä on. Päivä. Kaksi kolmannetta talo ensimmäinen pankilla, otanko puheenyhteyden? Ota puheenyhteys. Tosiaan, pitäähän se olla niinku... Cops-aiheinen, poliisiaiheinen. Ei tässä nyt mitään muutakaan. Millaisia ajoneuvoja siellä on? Olkaa näytetä niin. Kaksi kappaletta harmaata ingottoja. Saikko? Mitä? Kaksi harmaata ingottia. Vai? Ei kun, sait kun laitettu. Se on se farmariauto. Rahat sain, totta kai. Laitoin vain. Orat. Moi Endemundum. Ja seis. Seis sinne myös. Seis. Ja silloin Musse kuskilla kävi, kun veti vuorolla 300 kilsa tunnissa. Se kuoli joo. Ei voi mitään tehdä. Kuuntelee musiikkia tällä hetkellä, eikä sen takia tulee vielä neuvottelemaan. Good. No. Joo, etkä kuulu. Saa katsotaan musiikkia. Ehdin varmaan tähän väliin käymään lähimmällä huoltoasemalla kahvilla, kun ne ton musan kuuntele. Ja niillä oli ingottia siellä. Kaksi ingottia. No. Ei ne niillä minkään pääse. Karkko. Oli
Hyvät kuntsat äsken. Se on autosta kiinni kuin kuskissa. Ronttonen, no en mä oikein tiedä. Olisiko sulle jotain ehdotuksia, kun rahaa on? Karvoseri Rattinen, se on yksi Simsala Pimmiä. Ensimmäinen ehto on, että toinen neuvotteli. Jos kannattaa tulla eteen jarruttelemaan. Ai jaa. Jaha. Tuleeko konstaapeli tien toiselta puolelta? Voin tulla. Mitä hän sanoi äsken? Ensimmäinen ehto... Olis pyytänyt siitä yhden panttimaan ja siitä hyvästä. Mikä se on? Toinen neuvotteli. Vittu. Lähti kyllä jankaisesti. Ostapa Turismo Classic. Jaa, onko se hyvä ajaa? Onko se kiva auto? Onko se hyvät äänet? Onko se hyvän näköinen? Neljä panttivankia näkyvissä. Muokkausmahdollisuuksia. Ulkoisia muokkausmahdollisuuksia. No, itse asiassa, missä autossa on kaikki niitä muokkausmahdollisuuksia? Kerropa mulle. Mitä? Mitä autoa pystyy muokkaamaan kaikkea niitä koko Los Santoksessa? Ei mitään muuta. Ulkoista. Joo. Eläkö retro custom tai sitten... Onko se se... Ja Skyline, vanha Skyline. Niin just. Tai sitten varmaan toi, no sulttaa, niin saa jotakin ja... Joo. Paska-auto. No Toro kolmosenkin saa. Annat mulle. Semmoinen olisi myynnissä. Ei, jää ruppee nyt sen kautta taas siitä. Muista sitten keuliin. Kertoa ryöstäjille, että panttivankki jää meille siihen pankkiin. Ihan vitun kovat äänet, ihan vitun. Kyllä, kyllä. Mitäköhän mä nyt mietin. Mä mietin. Futonkinhan saa vissiin aika paljon kaikkea passia. Ei helvetti. Kyllä. Joo. Teinikottelilla on edelleen. Jos kopteri nousee ilman hyvältä panttivankilta, niin se henkilö edes kuulee kopterin. Ja on kuulemma tosissaan, on aseistautunut. Mitä kättä? Että kopteri jos nousee ilmaa tai kuuluu täällä lentävän, niin lähtee panttivankilta henkilö. Kopteri on varmaan aseemmissa sammutettu. Kopteri on maassa sammutettu, kyllä. No, ainakaan minä kerkeä kuulla. Jos ne kuulee kopteri, niin se on kansalaisen kopteri. Niitähän lentelee täällä myös. Jos panttivangille käy jotain, niin homma kääntyy sitten suoraan rynnäkköön. Antaa mies tommosen ehto. Pyysin, että pääsis kaksi panttivankia ulos. Ja ehtona oli, että ei piikkimattoa ja ei kopteria. Pidetään ne piikkimatot pois, mutta jätetään se kopteri sinne odottelemaan. Ryöstäjä osoittelee panttivankia aseella. Ryöstäjä osoittelee panttivankin aseella ja uhkaa ampua, jos sanoo jotakin. No helvetti. Voi touhu. Mitä tää touhu? Mitä nää touhu? Kaks nolla vuoros. Kut. Tällä hetkellä lakitoimiston pankkiryöstö. Köyhät, en minä semmosia. 2-0 liittyy. Voidaan neuvotella matchosta, kun tuo... Voisitko 2-0 käydä katsoa tuo uusimman viesti, jos näit sen? En oo nähnyt. Missä on viesti? Kuitti, mä vastaan hänelle ja... Mee vaan pankkiin. Burgeriukosta. Unohda äsken, me vaan 2-0 sinne pankille. Noni, kuitti. Hampaat vaikka olisi.
Onko minkälaisia autoja ryöstäjillä? Pakko. Vasta siviesti. Joppe. Kiitos Joppe. Ai hitsi. Kaksi kaupungin. Kiitos subista. Kuitti. Joppe järjesti. Miten nää touhuu? Täällä alkaa nyt joku helvetin arvuutteluleikki täällä pankilla. Rakkastere, no joo, et osa sillä jakkaa. Kohtuuton syytös, se oli sakkiukka sen mopoilijankin kolas. Aika hyvä. Pöillä ainakin huumorinteon kohdalla. Muutenkin on aika huolta. Elikkä me ollaan nyt asemissa täällä vähän kauempaan pankista helikopterin nyt kanssa. Nyt siellä se on kaapo sisällä. Ei vittu. Onneri Joppe, iso kiitos ja saanko kysyä, että mikä sai sut subamaan? Sprintti sisällä. Mikä sai sut subamaan tänne? Tänne meikäläisen kanavalle. Kerropa sille lyhyesti. Piti avata Twitchin toiseksi, no niin. Se oli se syy, okei. Kiitos paljon. Ajoneuvot on tosiaan koeajossa. En muuten, morjes kuumottaja. Mä tarkistan tän yhden panttivangin ja... Tuon emoten on tehnyt toi felkku, joka on muuten todella taitava. Todella taitava piirtämä. Mutta ei kuitenkaan sitten ole niinku ottanut mitään tämmöstä hirveetä ylilyöntiä, että ois sieltä kuitenkin varmaan saanut jotain vähän käsempää. Juu, tää on varmaan... Ei varmaan ihan oo täysillä nyt tässä. Rahat pitää saada ja hampaat tirvessä karkuun, ei... 2-0 kohteessa. Voi laittaa sen vaan pelleilee tässä nyt. Joku hämmäys on. Ja sä tiedä vaan, niillä on joku kikka kakkonen siinä. Kuitenkin tulee joku kaveri jollain toroksella siihen. Joo. No. Niinköhän mä ainakin tekisin. Poleeka on kyllä hyvin paikalla, poleeka. Panttivankki on täysin kunnossa ja mitään ei ollut viety, joten hän tilaa taksia ja lähtee teille. Toinen panttivanki tulee sinne tien toisella puolella. Kuit. Poleeka. Poliiseja. Joo. On joo. Ihmiset on nyt aktivoitunut. Ollaan palkattu uusia ja niin kuin näette, niin intoa riittää. Että tää on ihan hyvä. Ihan hyvää. Ryöstä haluaa tietää, että onko kopteria tällä lähistöllä. Sano, että ei ole. Kuitti. Hei. Se kerta, kun mä jo jollain vähän flexan, niin älä vitti olla siinä muistuttamassa. Nyt kyllä loppuu toi. Toisella kuulema kanssa pistooli, mutta en oo nähnyt poroja. Se kerta, kun mä... Toisen ryöstäjän mukaan molemmilla on raskaat pistoolit. Voi mä se ottaa poiskin. Otan pois. Tosiaan kaksi panttivankia vielä tossa sisällä. Joku vittu, ottakaa vittu. Tämä nyt painoi. Oi perkele. Rauhat, ei. Mä tän kerran nyt vaan. Saadaanko yksikkö grape seedi tänne Marttojen villan keruupaikalle? Täällä olisi yksi ryöstäjä kiinni. Ja muutenkin yksiköt vois lähteä valumaan tänne päin. Osa yksiköstä on kiinni pankkiryöstössä tällä hetkellä. Kaikki, jotka on vapaana, niin vois tulla tänne päin. Vapaat yksiköt vaan sinne. Atari avuksi.
Päästivät kolmannenkin panttivangin, niillä on vielä yksi tuolla. No tota... Ketä sinne voisi määrätä? Kau 5-25 tilan. Joo, mä lähden tota noin kohta sinne Grapeseedia tarjouks. Eli siellä on joku ryöstäjä kiinni. Juu, kyllä, Martta ryöstä. Koitti, hetki mennä. Sieltä se vastaus tulikin. Vahinko. Tulee sitten ilman valoja ja pillejä tänne. Täällä on yks toinenkin keissi. Koitti. Pankkia kohti idästä tulee MC Perkeleiden. Kyllä ne ampuu ja sitten se harrikka eskaloituu, lähtee luodit viuhumaan sen jälkeen. Jos ne ampuu tai vahingoittaa yhtäkin, niin sitten pyssyt viuhua sinne. Antamaan vähän ruoskaa. Mikä se juttu? Siirryn tien toiselle puolelle ja lähettävät panttivangin sitten tuota, sinne tien toiselle puolelle kanssa. Valmistelevat siis lähtöä. Ei vittu, se on se. Seis, tämä on virkavalta. Pysykää aloillanne. Panttivanki on teille, niin takopperi käynti. Takavarikoimme autonne. Lähtevät liikkeelle. Kopteri käynti. Lähti liikkeelle panttivanki meille. Metkö 14 Atarin avuksi? Läntiselle. Läntiselle. Kokka. Sinne päin, joo. Mulla on tää taimainen kaveri, seurakkaa sitä erimmäistä. Meilläkään mä ingo. Sama suunta. Siinä tulee. Edemmäisen perään tää taimainen pysyy kyllä hallussa. Ota vauhtia jo. Ota vauhtia. Mitä helvettiä se touhuu? Mitä nää touhuu vittu? Ne yrittää hämäystä. Niillä on monta samanlaista. Onko tällä vain topia? Ottakaa kaikki, käykki kiinni. Ottakaa kaikki yksi kohde. Se niinku valottaa kans, joka lähti pankille. Ei saatana. Tää on hyvä idea itseasiassa. Joo, mutta aika vitun kova. Kyllä 72 liittyy pankilta, päästiin viimeisenkin pankilta. Nää on kusessa, et kuka on mikäkin vittu. Fiis lähti tänne vasemmalle päin, joku partii. Numerot ylös, saatana. Mä saan kaikista, kaikki haluan tänään alueen. Kuinka monta ingottia liikenteessä? 5. 2-0 jatkaa tai yhden perässä, mikä menee burgeripaikasta kulkaria kohti. Joo, 8-3. 5-5 on perässä, on yksi ingottia perässä sulla. Ei vittu, ei me pysy... Kaikki kiinni. No, sit tää jo. Mulla on tän... Niin vähintään. Maskikaupalta kääntyy kalamyyntipaikkaa kohti. Ja siitä kohti keskustaan. Joo, kaikki pitäisi olla tällä hetkellä seuraavassa kaikki ingot. This is the police. You're under arrest. Anything you say can and will be used against you in a court of law. Vittu hämmennys vittu sieltä. 2-5 matkalla pohjoisa. Ei vittu kun mä puhun vahingossa ainakin määrää. Vain aina ton radion nappi vahingossa puhuu ennen tähtyä käsistä. Kopteri ei tarvi bensaa nykyään. Yksi ingotti lähtee läntiselle motorille kohti pohjoista. 3-5 on tää perässä kaviselle pankilta tää ingot. Yksi ingotti tässä läntisen poliisaseman läheisyydessä. Vittu. Elokuvasta. Ei toi farmari mikään hidas ollutkaan. Niin on siellä kopu vaan. Ei se näköjään. Kopu on täällä tota, tän mikä menee lentokenttään päin. Kääntyy Uit. Ympäri. Yks on edelleen seurauksessa. Yks ajaa etelän tallin kohdalla kohti länttä. Tiedotus ei mennyt läpi, okei. Mutta tota... Moottoritietä pitkin. Kopteri ei muuten oo sitten enää semmonen mikä... Ei se oo koskaan ollutkaan mikään superylivoimainen. Menee toi ainakin sen 200. No menee, joo. Oho, pois käydä vahinko. Joo, 83 kohde saavutto. 5-5 auto irtaantuu. Yksi auto jatkaa
keskimoottoritietä pitkin kohti länttä. Tässä kiinni toi kone. Mulla on erittäin todennäköisyys näistä hämääjistä. Etelän tallilla pyörii yksi. Joo, jos on vapaa partio, niin kannattaa vaan ottaa kaikki seuraukset. Nyt muuten käy huonosti. Rupes satama. Nyt kahta ei kannata ottaa. Kuuleeko kaksi viton? Sillä onneksi. Kuitti. Pääsitkö kakkosta ajarilla? Tarviiko siellä lisää autoja sinne? Sanokaa se kyllä mielellään tänne päin autoja. Mut pysykää kumminkin kaukana silleen, että ette ole meidän lähistöllä, mutta valmiina iskemään. Yks menee taksiammalle. Varautukaa siihen, että saattaa tulla ammuskelua. Jos on raskaat päällä, niin hyvä vaan. Päällä. Vissiin viiliauto. Oman ääniä, valoja ja pillejä tuutte tänne. Kohde ajaa torin kohdilla. Yks on takseilla. 3-5 yks kiinni. Ei, mitä vittua! Oi vitun urpo vit... Oi vittu mä sanon. Moi Kaisa ja kiitos onnitteluista. Ne ovat nyt paikallaan, kuten näet. Paikallaan olen minäkin ja olo on mitä mainioin. Sataa ja muutenkin on silleen levollinen olo. Vittu se uun olen palmuus. Yleensä tuon palmuusen vehke. Kävin antaa sheriffille hoppeet. Siinä oli palmu joo. Vittu. Hyvät naiset ja herrat. Kopterikuskimme Lil Janske on myös liittynyt chattiin. Hänelle iso kiitos tästä taidonnäytteestä, joka johti tähän tilanteeseen, että minä makaan nyt keskellä läntistä moottoritietä ja hyvin pitkälti olen eloton. En mä tiedä, miksi se välillä sen kanssa tullaan matalammalle, kun on liian vähän korkeutta, josta yritetään puskea se vauhti siihen maksimi. Mut en mä ymmärrä minkä takia sen kanssa mennään noin matala, et vittu tulee kookospähkinät tuli vittu hyttiin sisään. Komissaari on palmuvi. Näkyy vaan kamerasta, että nyt tuli vittu palmurunku vasta. Saisko klippiä tai olisiko, mutta en mä tiedä. Ei sitä kyllä oikein. Se kyllä hävettää niin paljon, että ei vitti.
Missä se tilanne kuva tossa? Aha. Wallinheimolle. Oi vittu. Mitä se on mahtanut tehdä, että se on tuon ansainnut? Oho. Mä voin antaa McGeelle vähän permittiä, niin... Nyt saat laittaa. Juu, Toikkonen ihmettelee, että mihin me ollaan jääty. Perse. Oikein osuva title myös klipille, kiitos siitä. Oikein osuva title. Urpo veti palmua. No. Näitä sattuu. Näitä sattuu, ei siinä mitään, ei siinä mitään. Eihän ole mitään mahda. Mayday. Nyt voisi huutaa Mayday. Joo, siis on vähän tyhmä, että se räjähtää ihan saman tien. Sen pitäisi niinku ottaa sit pieni itti, sit rupeaa savuttaa, sit se tulee niinku kiertellä maahan. Eikö se olisi ihan nice? No ainakaan nyt ei sada. Tuo on niinku ihan... Ei oo niinku... Silleen mitään ongelmaa. En pääse mätänemään tässä. Eikä ole noita autojakaan tullut. Ei mitään, löysin roskiksesta. Vai että onneksi käytiin automaatilla. No. Perkele. Mikäs siitä? Vittua se oikein. Mitä sä tapaat? Ajatko se jonkun kolorin tonne vai? Ajo ja varmaan jatkaa. Vittu et meni läheltä. You had one job. Mulla oli pimeänäkö päällä ja... Mä näin melkein jo, mitkä kokospähkinät oli kypsiä ja mitkä raakoja.
Joo, tää on ihan hyvä selitys, joo. En nähny mitään, mut mennään nyt tossa. Vittu. No, ei se mitään. Ei se mitään. Feilärpen palmu vittu, kasvo pidemmäksi kuin oli sallittu. Sallittu pituus. Kieltämättä vähän läheltä meni kyllä niitä nostureita siellä. Tuo oli kaiken maailman tavaraakin repussa, voi kikkeles on. Mitkään pippelivitsit ei mua nyt tästä pelasta. No, totta kai passaa, anna mennä vaan. Sitä varten no, niitä naurataan. Mitä sä täältä et? Moris. Hyvää päivää. Tiin siinä vähän. Auto pettänyt siihen. Oottele täs frendii. Alright, alright. No on se kyllä vähän paska näkee sen puolella. Ai et se toi, eiku ei se mitään toimi. Kyllä se, no en tiedä liikkuuko enää eteenpäin. Sen verran tulee tätä harmaata savua tuolta. Joo, voi olla, että tästä ei enää lähetä. Ei hitto. Ei vittu muuten. Mä hokkasin just nyt, että siellä on se lampi siellä taksissa. Se tulee hakemaan, niin vittu se nauraa meidän pihalle molemmat. Vittu. Mä soitan Raimolle. Mä sanoin, että ei lampi. Ei ku anta tuolla vaan. Vittu. Ei saa ota, kun laat viestiä. Tilaa taksi nyt vaan. Sinua tarkkaan. Ole varuillasi. Mitä helvettiä? Kuuliko se tuon viesti? Joo. No tarkkaan, ole varuillasi. Minä revin tuommoista paskat helvet. Preet tuommoisia lakkattelua. No mitä sä nyt revit ne? Teki mieli. Ihme jantteri. Ne on sitäkin. Mitä muuta? Mikä tää on? Tää on tämmöstä valkoista hedelmälihaa. Jaa. En kyllä tiedä. Kookosta. On joku tehnyt mokkapaloja. Mokkapaloja, missä on kookosraastetta päällä. Oh, mokkapaloihin laita kokonaisuudesta. Helvettiä. Hui. Hui. Yksi. Koukas maistaa paska. Tekää paalo. Juu, kookos. En voi erehtyä. Jaa. Meikä laitetaan motherfucking tämmösiä haiveniä tää taas.
Haibenia. Siis semmosia tiedäkö, semmosia karvoita mitä... Juu. Kohdassa. Niin, semmosia pähkinäkuorosta. Mitä ne, semmos... Siinä on jotain niitä karvoja, mitä helvetti nyt on. Karvoista sä tiedä. No, mä en oo kun ihan turhaa. Tuleeko taksi? Joo. Joku Simo. Uhu. Ei ollut lampi. Tiedä, onko sen nimi Simo? Ei varmaan. Ei, kun se oli jo kähdytty. Pöllis meille auto. Pöllis meille auto. No en. Toi punainen. Ok. Yes. Anna out. Joo. Pituut tonne. Tarvis. No joo. Saat 10. Ei kiitos. Lainaa ihan nopti. Helvettiä. Mitot kuulosti tutulta? En kuulosti. No se on kukkama. Näyttymä. Perkelee. Mennäis kattoo mitä toi tuolla. Sillä on autopaskissi. Täällä on joku toi. Se voi olla. Ei. Päivää. Ei oo. No sehän mä oon samalla. Morjus. Kuka oli tilannut taksi? Minä. Mä tilasin taksi. Kaks on tilannut. Ei tilattiin taksi. No hypätkää kaikki kyytiin, ootte kuitenkin tallille menossa, oletettavasti. Joo, tallille. Ei, saat, hei. Nää on kaikki mun kyyissä, ei hätä, nää tuli kaikki tästä vihjolaiselta. Saanko mä kysyä kuka muu siellä vuorossa? Mitä kuka muu on tulossa? Joo, se toinen taksikuski oli tulossa, mut ei oo enää tulossa. Toi Leka on, Leka. No joo, ei sano mitään. Leka ja Simo. Meikä on Simo ja Leka ajelee, se on uusi kuski. Tää on se haittapuoli siitä mun grafiikkamodista, niin. Että tätä ei saa satana pois. Vittu se on tämmönen. Ei kun ei mitään sitä. Käydäänkö vaatekaupan kautta vai? Tää on aika paska. Tallille varmaan suoraan. Siihen oli joku fiksi, mut sit kun mä laitan sen, niin sitten se herjaa, että tämä on modattu Grand Theft Auto 5. Bla bla bla, et ei. Five M ei sitten anna käynnistää enää. Sä voit olla se Baby Grey. Persiasta. Niinpä. Joo, taksilla pankkikeikka. Ootko pitkään käynyt taksi? 4 viikkoa, kun tässä nyt menee. On tässä nyt jokunen kilsa tullut sahat. Tarttis taas katsoa, että olisiko se fixit osa. Taxi sign fix GTA 5. On kuullut semmoista legendaarista kuin sitten kuin Jari Karvonen. En, siis tää kaupungin taksikuskeja vai? Niin. Ei oo mun aikana nyt näkynyt ainakaan kaupungissa. Aija, voi helvetti. Ei oo, tässä on nyt ollut ainoastaan oikeestaan toi meidän toimitusjohtaja, joka on ajanut, ja sitten on yksi Elias, ja sitten Mannisen Jaimo, ja sitten tää uusi kuski, tää Leka, niin se on ajellut. Trap Money Elias, vaan se ihan vai kuin Elias? Elias se on, mutta mie muista sen, niin en tiedä sen muita nimiä. Väinämön, sukkunimi siis on Väinämön. Joo, se on, mutta sitäkään ei ole nyt vissiin muutamaa päivää tässä näkynyt. Joo. Siinä on se Bensoni. Niin, on, se on tyhjä. No se, joka maksaa laskun niin ja autoa, muut voi hyppää pois, niin menee oikeaan se osuuteen. Minä voin maksaa. No niin, kiitoksia. Joo, ei mitään. Joku ottaa silmiin toi valo. Joo, siinä on muutama. Mä tuun tosta omalla autolla. Enemmin kyytiläisiä, että ne yleensä tahan se muuta. Tuuks sä omalla autolla? Tai tuuks sä mun... Ei muuta kuin hyvät päivät. Kiitos sama. Päivän jättyy. Ei. Get fuck out of my way. Noni. Oho. Meinaatko muka mennä omalla autolla? Mä haluan ottaa kans... Tano... Ihan vitun sama.
ihan samaa, millä mennään. Noniin. Tää. En. Siinä tapahtui. Hei, siinä on ne pojat, jotka kikkaili silloin. Ehkä. Ainakin samalla ne on. Ui! Tää vittua! Tuhaasta, tuhaasta, tuhaasta! Ihan milloin vaan. Ja jää. Kuka se on? Valitettavasti ollaan jo eellä. Onni vaikka kaks. No niin, onni vaikka kaks morjesta, kiitti Vol. No niin, ne jätti. Niin. Menikö nyt mielipahaksi? Kyllä. Mä otan ostangin ajan niiden perään ja sanon, että ja jää. Kenes tää on? Se on ton... Ui, melkein naarmut. Se on ton Yrjyläisen. Vai onko? Ei oo, kun se on Haapalan teuvo. Ois se on Butterfly Doors. Tää on Haapalan teuvo. Siis, onko se nyt se... Ei oo, taksi ei. Entinen taksi. Joo. Mutta, onko se Espoossa mukaan? Onko, se ainakin aiemmin tuota... Moro moro Onni, kiitti followista. Komissaarko Palamo. Nähnyt pari kertaa ton auton karvoselun lanssiaikana. Morjesta Valdo, saitko kaikki osat Kinesii? Mitä ostit Assyltä? Miten sanoit äsken? Että se kyllä aiemmin mun mielestä niin kuin otti saikkua vähän aikaa kun... Kikkailijakoppi. Ai joo. Mitäs mä nyt haluun? Radio. Tätä aserekisteri. Voi vittu seksiä. Tuosta. Tuosta se töytetään sitten... Noin. Noin. Nyt vörkkii, no niin. Hyvä. Jano omaa. Tääkö se vittu laskuarakin mitä? Häh? Kerro. Pitääkö se merkkaa se laskuarja? Ei. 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 Joo. Mennäänkö tälleen paremmin? Tähän mitä olette muuten mieltä tästä? Joo, mistä? Tämä on hyvä. Eikö oo? Tää perkelettä. No mitä? Kyyris vaan. Kyyris antoi mulle semmosen spraypullon ja sanoi, että vedät tällä tämä. Väärä väri. Ainakin saa huomiota. No saa. Noni. Mennään autolla, että sitä sä et ainakaan. Ei mitään. Ei mitään. Sillä ei ole radiota. Ootas. Eihän mulla on radiota taskussa. Ootas. Varmaan pitäis hakea.
Saakaa näitä kaatkoja kaivella, että missä se radion nappi on, mutta kun ei sitä ole täällä taskussa. Ei vittu. Joo. Tossahan meidän logoakin saat. Ja tuo nyt oikein selittää. Mitä tuo selittää tuo äijä? Jotta se selittää. Missä sun logo? Aseessa vai? En tiedä miksi mä joudun kiusnapatuksi. No. Väärä paikka, väärä aika. Eiks niin? Mitä näin on? Täh. Mietin vaan. Noniin. Oota hetki. Yksi juttu jäi. Jes, enti. Johoi merille. Oho. Aha. Naamalle sinne. Ja pikku feili. Kolme ykkönen takas radiossa. Coach. Säkkäri päällä. 25 menee tohon laitokselle pitää pientä yes. Lounastaukoa. Yes. Ei jäävä tää lounas rattia vaan 12 yöllä. Mennään automaatilla. Right. Vittu siellä. Kuka rämppää sitä porttia? Pikkusen huumoria. Voi perkele. Enti. Miks tällä ei voi keulia? Sä haluat siis keulia? Juu. Täytyy ottaa kaksi pyörää alle. Ei, vaan meillä tarvitsee kolme. Mennään automaatille. Nyt takaa me, nyt takaa. Kaks pitona heittää itsensä tässä etelän laitoksella hetkeksi aikaa. Automaatille. Joo. Ihan niinku sulla olis taskut täynnä tai firma. Ei oo mitään. 7-2 siirtyy. Et jää tähän. Katon. Taajuudelle ottamaan jos Grapesille. Jää vaan. Ei siellä tarvit. Kuut. No joo on. Voi vittu, Valtteri. Noin. Kavalsi just 50 tonnia laitoksen tililtä, pidät pääs kiinni. Joo. Ja Samun Bonar, täh. Onko Mäkelä saanut lääkärin paikalle? Kato tätä. Ai, tää on siisti. Kohteessa tuli. Mitä sitten tähän olette parkkeet? Äijä lovi auki. Tussiittikö ruletin? Siinä on se ei. Kämppä suoraan sinne kadulle. Tai ruletin eteen suoraan. Noniin. Mikä tää nyt oli? Sentorno ja... Tommonen turys niinku vierekkäin viivalla ja jätkä tänne. Kyllä.
Jätkä tää ihan maitoa. Mikä auto toi on? Turis. Turismo. Turis. Turis. T-U-R-Y-S muistaakseni. Turis. Tyrus. Jompikun. Turismi. Tyrus. Turis. Mä mietin vähän. Niin tosiaan tää on joku uusi juttu tämä. R-U-S. Ihan mielenkiinto. Siis niin. McLaren GT. Tähän tulee jotain. Tähän tulee jotain pian häkkine. Tähän tulee jotain pian. Joku F1. Sorry. Ja tämä uusi tämä. Saarenmaa sun edessä huumeiden katumyyntiä. Joo, pyörä lähtee ajaa satamaa kohti. Hetkinen. Ei, kun mietin vaan, että onkohan tuo Saarenmaa ja silloin perseelle jotain sun. On vai? Ei, kun mä mietin, että onkohan. Kuulosti jo vaikka samalta. Ai niin. En tiedä. Taitaa ollakin, voi vitsi. Voi suru. No niin. Haluatko käydä kehityskeskustelun läpi tässä näin? Olisit ensimmäinen, joka aloittaa ja... Ah, vittu, ihan sama. Ohi. Noni. Mitä? Mitä sä oot tykännyt poliisissa olla? Ihan 5/5. On riittänyt töitä ja sillä lailla, että... En tiedä, ehkä nyt toi radiohomma on semmonen, mikä nyt niinku... Olit oh. Kenttäjohtaja, et niin sieltä ei oikein mitään tunnu saavan nyt välillä irti, kun pitää niinku kysyä sillä, että siitä on se on pakko jonkun vastaan jotain. Joo. Onko jotain muuta, mikä vituttaa, harmittaa, arveluttaa, askarruttaa, suruttaa, itketyttää, ilostuttaa? Mikä on niinku, mitä me ollaan tehty hyvin, sanotaan näin. Hei, no nyt. Mä sanon nyt semmosen, mitä ei oo tehty hyvin, koska se nyt tuli mieleen tosta, kun alkoi surustua. No niin. Taka-ajossa. Niin, semmonen juttu voitais käydä niinku porukalla läpi. Jos ajaa jonkun takana. Näin, että sovitaan takaa jo tässä. Näin. Mä ajan tän. Tän perässä. Niin. Ne voi olla tän verran väliä, sanotaanko. Mutta sitten, kun ollaankin sen poliisin perässä, niin sitä väliä on tän verran. Seiskaukkadella olisi todennäköisesti kolaritajainen moottoripyöräilijä. Sitten kun mä jarrutan tuossa edessä, niin mitä tälle kaverille tapahtuu tässä takana? Eli liian... Liian takana tullaan siis kärki. Siis, niin, elikkä siis ei, se jota ajetaan takaa, niin sen, siihen niin yleensä jää hyvä väli. Mutta sitten kun on kaksi poliisia peräkkäin, niin siinä on aina samanlainen kuin autokoululla automittava on. Väliä. Sitten kuuluu vaikka kuit. Kops, kun toinen jarruttaa ja sitten kumpikin on pihalla. Joo. Haluatko, että nää tulee... Mä teen näistä semmosen koosteen. UKR5530. No siis ajo hurjaavina päättä tori edessä. Mitä sä nyt? Stökkärin tallilla. Ajoneuvo kuuluu Erik Kupariselle. Niin, olin taas kysymässä, että... 148 työkkärin tallin kohdillaan veti tutkaa.
näköyhteys hävitetty siitä samalla sekunnilla. Niin. Olin kysymässä, että haluatko, että tämä tulee anonyymisti päällikön tietoa vai... Taas sieltä, niin. Seisotko sanojen takana? Seison... sanojen takana. Ton possyyn homman kanssa todellakin seison sanojen takana. Juu, juu. Tuta on vituttanut maa äärimmäisen. Onko jotain, mitä me ollaan tehty hyvin? Aha. Pitää mietinkin. Joo. Terve. Morjes. Hoksaako itte mikä niin väärin? No vähän tulin lintasan siitä. Etkös... Oikein. Jos saa se kaveri, kun et suostunut antaa autoon meille kympistä. Niin. Mitä autoa? No punaista sulttaan ja pyydettiin siinä virolaisilla oikein kiltisti ja rahatikin tarjottiin, mutta ei kelvannut. Ei vittu, tulitte vielä poliisi. No ei se nyt väliin. Mä menisin pettää lättyyn teitä sinne. Muutenkin vitut. Jaha. Ootteko nähnyt Pasi Isotaloa? Se on kadonnut. Kadonnut? No joo. Olisiko se ite lähtenyt tai... Me luulen, että ite en oo kuullut siitä mitään. Nyt kun mainitsit, niin en oo nähnyt koko iltana ja on ollut tässä nyt jo toista tuntia. No joo. Mutta viimeks ainakin... Koitsi. Eikö se siellä KM-kaupalla pyöri aina, niin? Joo joo, no 2 tuntia sitten me oltiin vielä, mutta se ei vastaa nyt minnekään. Oon käynyt kattoo joka kulma. Me ajattelin, että me ei käy kattoo vielä tuolta sairaalalta. Okei, okei, okei. No etkö sä oot toi upi? Joo. Joo. No, kaveri on huolissaan ystävänsä. Kaksi talot takaa jo henkilö lähtee karkuun liikennepysäytykseen. Tällä hetkellä ollaan tällä teollisuus- ystävänsä hyvinvoinnista ja sijainnista, niin jos nyt annetaan tämä mennä sormien läpi, niin tuli vähän liittää. Ajo kolarin jatkaa matkaa siitä huolimatta. Joo. No, meikä vaan se katto, jos se on tuolla. Käy vaan se katto, joo. Kyllä, tänne voisi yhden partion ottaa. 6322 matkalla. Tää on tämmönen vanha. Parkkera nyt tohon noin perheauto. Jalkakäytävälle. Ettei ei vaan pitäis semmonen kulke... ingatti. Ei me tiedä, kyllä me sitten. Oma. Aika kai. Ennä. Jatkaa takaisin teollisuusalueelle päin. Pari kertaa kolaroinut, taas kolaroi. Auto savuuttaa, ajo umpikujaan. Korjaan, ei ajanut, jatkaa matkaa vielä. Niin, että hippulat vinkuu, vasta tuli kai taas siitä. Itästä etelään tulee 9F, auto hajos. Kaksovene Audi. Ja musta ja punainen helmenen, sen voisi pysäytellä. On jossain vankilan kohdalla, vaikka mä oon tulossa kohti eteellä. Kuit. Nähty myymässä jotakin ylimääräistä tuossa pohjoisen kaupungin osassa. Noin 50-14 ottaa se auto. Täällä on kyllä koko ajan jotain hyshyshomma. Mitä? Noilla on kyllä koko ajan jotain hyshyshomma. Harmaa paita, no, joku valkeaa. Se 2 hiljentää radion. Jalla. No kuinka monta kuuluu? Isoa. Tiedäksö? Joo. Yks ainakin. Jes jes. Kun sä mulle tuommoista kerrot, pian tulee pois ja ryöstölkaredien.
koska te ihmiset opitte? Joo, no meiltä hävis näköyhteys YouTubein kohdilla. Tuli justiinsa tuolta talkshown kautta niinku viesti, että kohta tuli jotain. Viis menee Itä-Itäselle kattelemassa, sinne ilmestyy. En notera. Joo, ei katso mitään ylimääräistä. Ei oo. Ja vauhdista ulos. Mitäs tän on tehnyt? Täällä on lompakko ja 300 käteistä. Siinä oli ihan perus rutiinipysäytys ja henkilö lähti karkuun. Ja kyllä pitää tankata. Siinä huusi ikkunasta vielä, että ei oo oma auto ja pakko mennä. Voi juman kautta. Pienet on syyt näköjään. Olikohan se nyt ihan fiksu? Niin. No, niin, rehellisyydestä se on ainakaan... Niin, mä en edes ehtinyt katsomaan koneelta noita sun auton tietoja ja jätkä jo oli painamassa kaasua. Se on hyvin mahdollista. Oliko siellä satamassa päin jotakin? Ei ainakaan voi moittia, että tois rehellinen. Kyllä, vielä kun olisit vaan jäänyt siihen odottamaan. Täällä on aika mintissä. Huomattavasti helpommalla. Juu. Totta. Tiedätkö mikä sua tästä odottaa? Varmaan jonkinnäköinen tuomio. Oliko täällä musta karpo närrässä hakusessa? Pikkunen mietiskely hetki. Jos näkyykö henkilöä? Tässä motellilla mikä on tässä. Mä laitan mietiskely. Mites pitkä se semmonen mietiskely hetki saattaa tässä olla? Tässä kohdassa. No se selviää kyllä kun veikkaan, että saattaa olla sama. Selviää tuolla asemalla. Ja varmaan innottikin tuossa pilossa. Ei muuta kuin tuonne... Sano, jos sä näet sitä kuskia. Onks sulla harkkarikyydissä? Huppari ja ei oo harkkarikyydissä. Ei muuta kuin tuonne maasturin. Juu. Taakse istumaan. Kuvastas kuvaukseen. Musta huppari, musta kypärä, mustat haus, musta. Haehtu jo paikalta. Joo. Aio tuolta jostain takakautta pois. Mä laitan ne ovet kiinni. Kun ne tarvitsee toista partiota tähän sairaalalle. Sinne niin. 5-5 go. Vieressä. Kolme, yksi, viisi, seiska suorittaa tehtävää sairaalalle. 8-5 tulee vuoro eteläasemalta. Ei junnut koskaan opi, niin... Se on semmoinen homma, että mä en voi sillä tiedolla oikein tehdä mitään, olla ready tai yhtään mitään muutakaan. Mun täytyy olla niinku ja näytellä yllättynyttä, että se on ihan sama kerroksen mulle, että olkaa ready. Koska mä en voi sillä tehdä mitään. Totta kai mä voisin olla semmoinen mulkku, että mä määrään sinne porukkaa ja, tai menen vaikka itse sinne kytikselle tarkkuuskivärin kanssa ja napsin teidät helvettiin sieltä ennen kuin koko ryöstys alkaa. Olettaen siis, että sä oot sinä, joka ryöstät. Mutta kun en mä tee niin, kun tästä täytyy säilyä semmonen oma semmonen niinku yllätysmeisinki ja oma semmonen, ettei pysty oikein arvaa mitä käy seuraavaksi ja sun muuta. Vähän niinku normaalisti. 8-5 olisi vapaa, tarviko jossain partiota? Vähän niinku normaalistikin oikeassa ei elämässä. Onko se upi nyt järjestänyt jotain kalapalikkia siellä? Ei, joo. Sen pudonen auto kyllä oo siinä enää, ettei se... Täältäkin pojat lähti. Jaa. No perkele. Ja sitten. Mitä nyt tapahtuu? Mä mietin ihan saa. Loisku aika hyvästi noin bisarat tuossa. Käydään ruletilla. Pelille. Meneen kaikki jännitys, juu. Muutenhän mä nyt oon striimannutkaan parin päivää ja... Tää oli näitä vinkokkeja. Ja ei se mitään, se sinne saa huudella. Saa huudella kyllä, mutta mielellään semmonen oikein kunnon backseattaminen, niin silloin modit sais olla hereillä ja... Lippaa sitten vaikka deletea siihen viestiin, että mä näen sitä. Tää voisi olla ihan jees. Likoori, joo. Ei Endomundo. Se striimaa huomen varma. Samaan aikaan kun me vedetään toi Squad-striimi.
Eiks vedetäkki? Ja sen kun huutelette vaan noita juttuja, sen silleen kyllä mä oon saanut olla ne noteeraamatta, mutta olisi niinku kivempi, että ei neuvottaisi tai mitään. Tai siis neuvossa on jo, mutta ei saa neuvoa, että hei toi on tuolla ja tää on tässä ja näin poispäin. Täällä on ensimmäistäkään autoa tässä. Ei takanakaan vai? Vedit sitten noin postit helvetti. Mitä? Vedit noin kaikki. Tässä mitään laatikota ollut. Siellä on porukotten päivälehdet ja kirjekuoret ja sun muut. Nyt ei mene kuule mamman kirje ulkomaille. Voi surku. Eikä tuu ilmaisnäytte, ettei tuu postissa perille. No se. Hei. This guy just drove 80 miles per hour. How many kilometers? Paljonko? 80 kilometersiä. Musta moottoripyörä lähti Martta Kärhän kohdalla karkuun. Mä näen se pitää valvo. Kohti. No niin. Laitan sovet lukko kuitenkin. Täytyy kohti satamaa. Pitäisikö tää kavarikon ottaa kärin? Voi olla poika. Poliisivarikon kohdalla satamaa kohti. Oisko innoissa? Kenes kärry se on? Kenen kärry? Vittu. Toika ei näy kunnolla tuo satana kilpi. Osella. On aika joo. Kääntyy itä. Kääntyy tehasalueen pihalle. Käsikilpi oli. Se on toi. Vanhan tyyliin voi tarkkaattaa. 27 DOS. Joo. Lähti satamaa kohti. Ne muuten lähtee takalta juokse. Kääty vasemmalle tältä pikkupujalta. Mä aikaa kattoo sieltä pikkari. Tulee partiota vastaan, mikä siellä on. Jaa, päivä. Ne. Päivä. Saa vissiin mennä sisään. Joo, sen kun menee vaan, tässä ei mitään pelikieltoa olla lähtäessä. Mä laitoin sille vähän enemmän tosta nyt, tässä 120 YKP:tä uhkas. Yritti palkata poliisille, saada 50 tonnia, niin murhaa sokokupiekseen poliisiin ja rupesi muutenkin uhkailemaan siinä. Laitoin uhkaamissakot ja vaatoin 120 YKP:tä sille. Koet. On hävinnyt taas, en mä tiedä, vituttaa kunnolla, että siis vituttaa kunnolla näiden ääntä tälleen normaalina. Jos mä laitan pää hiljaa. Ei kun ei sitä vittu. Hyvä, et herrat... Ajat sillä hopeisella kometilla. Minä? En kun kaveria jo. Siinä ajoit, että sinä ei puskin pekintä pois. Niin. Kenen sä oot? Se so, on vaan... Onko ämpöllä näkö? Oho! Kaveri sanoo, että edessä siellä. On, ei näkyy vielä edessä. Put. Kaveri sanoo. Niin, että Roska firman kohdalla. Mikäs sun kaverin nimi on? No Heikki, mut se... Täältä menee etelä oikeelle. Se käy tuota nukkumas nopea. Tossa on Polaroi. Polaroi, joo. Se ei oo tuo alhaalla vai? Ei se täällä alhaalla. Sä sanoit, että se lähti nukkumaan. En mä tiedä, lähtikö se niinkö kauaksikin. Joo. Mutta jos haluatte antaa sitä varastetta ajoista mulle sakot, niin antakaa vaan. Aha. Et veikkaan, että ei ole sen oma auto, niin voitte antaa mulle siitä sakot. Niin, ja sitten sullahan oli sitä vauhtiakin siinä tuota, niin. No ei sitä pitää olla paljon. Eihän sitä pidäkään olla. Perkele. Aha, joo. Tupi tutkaa ja
Sallittuhan on 10. Ei. Täs. Sallittu nopeus keskusta-alueella on mikä? 50. Vai se 60. 60. Juu. Tää oli pikkasen yli. Juu. Tuo, kun nyt lipsahti suusta, että se on varastettu ajoneuvo, mutta jos kaveri on sua käskenyt ajaa sitä, niin... Niin. Mitä? Mitäs tehdään? Annatteko no, sakot vai? Konstabeli tekee niinku parhaaks nyt näkee. Vai päästäänkö ihan varoiteksalle? No... Kyllä sulla jotain lippuja lapsesta tulee, mutta... Ja sitten autolla... Ja sitten autolla et aja sitten tolla autolla ainakaan. Aja. Omalla autolla. Juu. Jos kaveri autolla, niin yrität kaveria näyttää, että se on oma auto, ettei käy tällä. Kyllä. Tarvitko taksin, kun sulla nyt tuli tuota voittorahaa? En tarvitse taksi. Mä en soita vaikka kaveri. Ajokortteja voin näyttää. Siinä. Joo, on se näyttää. Juu, kiitos. Lepot pois. Hetkinen. Tuommoinen ja... Jaha, pitäis pitää se auton tekemään. Mitkä sun konstabelin nimet? Mäkelä Kalla. Juhani. Juhani mikä? Saremma. Joo, alright. Olla spraittii. Mitä vittua tein auto tekee? Mitä? Tekee. Se temppuilla se niinku sätkii siinä. Aivan. Ei kyllä. Annoinko se sakot sille? Joo. Hyvä. Sakkoja ja vitusti. Mikäs perkeleen... Onkin ajanut tuo joku muu. Vähän jo kattelin, että se juoksee tuo auto seuraavaksi, mutta ei sentään. Alright. Jatketaan. Alright. Jos metti, jatka vaikka matka. Satana. Ovetkin lukossa. No siitä. Täällä joutuu nyt ihmiset kävelemään ajoradalla, kun uunot jättää auton tuohon. Se lähtee kuljettamaan huumeiden myyjä vankilalle pääaikaan. Tää henkilö, mitä on taserilla ammuttu, niin voi kun nähdä juusurilla nostaa. Noni. Se on kyllä kuule... Melkein sama mullakin jo. Henkilö, jota on taserilla ammuttu, voi kunhan juusurilla nostaa. Voi ihan juusurilla avittaa ylös. Good. Saatana. Juu. Niin. Se on kyllä persistä. Joo. Niin, siihen jäätiin jo. Ainakin tuo niinkö... alkuperehdytys niin on aika... on hyvä niinkö, että... Kyllä siinä pääsee heti mukaan, vaikka niinku tietäiskään sillä... Tuot läntisen varasta tulee ampua. Atari ampu. Okei, okay, kuitenkin. No vaan. Niin siis, että tota... Toi koulutus tai toi, että... Toi perehdytyshomma, niin... Joo. Et vaikkei niinku oiskaan silleen hirveen perillä näistä mitä poliisi on mistä, niin kyllä oppii nää niinku aika nopeesti. Joo. Selvä homma. Välitetään näitä sitten eteenpäin, näin, sitten kun mä oon päässyt kaikkien kanssa juttelemaan. Niin... Toi on ihan totta. Sä tiedät nyt, kuka puhuu vieressä ja kuka ei, ilman että sitten tulee sen sakelin kohina. Mä en ymmärrä, miksi se on välillä päällä ja miksi se on välillä pois toi Radio FX. Et ei se on niinku
ei niinku toimi nyt ihan oikein tää homma. Option add-on, sit Tokovoipin code reboot. Option add-ons, Tokovoipin reboot. Options, add-ons. Tokovoip reboot vai reload? Ollaan mä nukat tuolla asemalla jossain sohvalla. Eikö sulla kotia vai? Mutta kai minä... Aku akka heittänyt pihalle. No ei. No minä joka heitä, joku heittää jonkun pihalle. Justi. Niin. On miehen puhetta se. No. Mennäänkö haastattelee vielä yhtä? Pitää haastatella. Toikkonen. Äänänen. Toikkonen. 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 320. Joo, pääsikö kyytiin? Olin tässä eteläasemalla. Odotteles. PT Gaming, kiitos followista. Mikä se juttu seis? No haastattele. Mä juttelin tuon Toikkosen kanssa ja oon hetken siinä ja sitten niin, tota... Kun ne kohta lopettelee, niin onko joku innokas kenttä? Otan sitten Lepi-hommiani kanssa. Pieni hetki. Kasi vitonen, ota kenttäjohto tuossa. Mä teen vähän haastattelujani. Ei ole vakava eikä ole myöskään törkeä. No voi viito, mä olisin sinne. Eli ihan vaan huumaatainen rikos. Ei mulla muuta. Joo, kyllä. Mennään kekkäs myöhemmin. Yksi vinkki hei teille, komissaario. Joo. Älä mene sairaalaan. Mikä siellä on? No kun kuule, no kun mä menin sinne niin hoidoon, niin he kautettiin 2 000. Teekin otet, annettiin puranaa ja viinaa, ja sitten mä olin ihan sekas. Ja vieläkin ei käy. Tuu vieläkin se jalat saatana pettää kesken matkaa. Ja rohkaisee sekakäyttöä. Äly siihen jää makaa kuitenkaan. Noni. Ottaisi yes. Taksi muuten? Ei olla taksi. Ei olla. No jos mä teen joku rikoksen, ottaisi sit taksi. No, sä pääsit tonne putkaan. Niin vittu, mä sitten rikosta. Paitsi jos mä pääsen tuonne pohjoisen puolelle. Eikö se mene ihan loogisesti, että sä et sit... Maalauta. Onks nää niitä terroristeja, mistä kaikki puhuu? Heiti otetaan aseet ja siihen ammut. Niinkö? Hienoa toimintavirma. Se tappaa meidät kaikki vielä. Hulluja. Mitäs tällä elämys on? Hei muut, onks teillä ketään... Vähän korkeampaa kuin te niinku paikalla. On vähän korkeampaa, joo.
Joo, mä katon haluaisin ajolupaa tulla hakemaan. No mihin tällä kertaa? Siirtolupa just sait. Ei vaan ajolupaa. Niinku ajolupa, ei siirtolupa, vaan ajolupa. Ajolupa mihin? Siihen Sansesiin, et siinä pystyy ajattelemaan kaupungissa. Katsotaan huomenna. No jos se ei saa kilpi, niin mä haluan kyllä ajoluvat ihan ainakin. Katsotaan huomenna. Tiisa. Joo. Oli jotain haastattelun tynkää vai? Joo. Kyllä. Ihan vaan lyhkäisesti, että yleisiä mielipiteitä miettiä. Tämä on siis kehityskeskustelu, joka on täysin mun ja sun välinen sekä päällikön välinen, että ei mene yhtään sitten siitä eteenpäin muuta kuin anonyymisti, jos näin haluat. Jos haluat, että allekirjoitat puheesi, niin sekin onnistuu. Kysytään tässä vaiheessa, onko sulla GoProta päällä? On kyllä. Onko hiljennetty vai? Voimme sen hiljentää, jos sä haluat. No ei, mulla varmaan mitään niin salaista ole, mutta semmoinen ei. Yleinen asia poliisin toiminnasta on ehkä se, että joo. Aina silloin tällöin tulee kansalaisilta siviileiltä viestiä, että minkä takia poliisi ajaa punaisia päin, minkä takia poliisi ajaa ylinopeutta, turhaa hälytysajoa. Kaikkea tämmöistä, niin siihen voisi ehkä niinku kiinnittää huomiota enemmän jatkossa. Et itse olen sitä mieltä, että jos poliisi tekee jotain, rikkoo lakia, liikennesääntöjä sun muita, niin poliisi ei voi myöskään vaatia sitä keneltäkään muultakaan. Että poliisi pitää olla se, joka noudattaa näitä kaikkia ihan 100-prosenttisesti. Ja silloin tällöin myös näkee näitä autoja, atareita sun muita, jotka vielä tuolla ylinopeutta punaisia päin. Juu. Että siihen voisi myös ehkä niinku jollain tavalla puuttua tulevaisuudessa. Joo. Että totta kai siinä on se tietynlainen kynnys sakottaa kollegoita, koska no se varmaan sitten kiristää työilmapiiriä, jos nyt lähdetään koko ajan sakkoja kirjoittamaan tommosista asioista. No nyt oli semmoset temput taksilta, että ei muuta kuin perää tuonne taakse. Vaan kautta. Poikkelehditään täällä noiden autojen välistä vaan. Ei mene läpi. Sivuun sinne 247 pihaan. Taksit. Moi kultsit! Täh? Jaa, onko se Jarppinen siinä? Kuljettaja siellä tulos sitten. No, ai juu. Ilmanen taksi vai? Jaha. Hei, taksi. Hyppää kyytiin. Aja helvetin lujaa. Tästä ei puhuta. Katsotaan tuo ajokortti. Lampi, ei, joo, näkyy joo. Semmonen asia vaan, että pikkasen oli semmoista vaarallisen näköistä ajoa tossa. Poikkelehdittiin autojen välistä ja... Älä viiti joku. Okei. Että onks tähän jotain puolustettavaa? Mä sanoin, että meillä ajan lujaa, että meillä on kiire. Nää, kolme sankaria. On aika häiriö, porukka, voin sanoa et suoraan. Onko näin? Minä kyllä. Jos me ei koetettais miten, kun tää homma on nyt semmonen homma, että ei tiedä edes kuka maksaa ja miten maksetaan. Ja mä just kysyin tossa, ennen kuin valot vilkahti takana, että mennäänkö aseman kautta, niin tässä nyt on tämmöstä pientä häiriötekijää puolustuksessa. No perkele, paljon se laskua, toi Epenoa tommonen runkkari, niin paljon se laskua. Vittu!
Paljon se anna lasku? Mennä. Ahaa. 10 000 saat laittaa. No niin. Jos sovitaan niin, että taksikuski antaa tässä kohtaa lasku ja seurue lähtee jalkaisin tosta eteenpäin. Tästä? Joo. No, eiköhän me päästä ihan perille asti, jos tämä sopii. Joo. Mun on ihan viaton. Hei, mun on nyt vittu pakko puuttuu tähän ihan suorinaiseksi poliisin. Mitäs vittuu, sä oot sitä päättämään, että ajaks taksi meidät autotallilla vai ei? En mä sitä ole päättämässäkään, vaan no kehottamassa. Niin. Just näin. Joo. No niin, jos nyt kaikki osapuolet on ihan ok, joo, niin me jatketaan tästä matkaa, ajetaan nätisti ja... Ja taksin kuljettaja on tällä hetkellä asianomistaja eikä mikään asiakas siellä takapenkillä, vaikka asiakas määrääkin mihin mennään. Mutta ei asiakas sentään vauhtia määrää. Nonni. Tähän, mitenköhän tämä nyt päättyy? Jos nyt sopii, niin me lähdetään jatkaa. No, jos sä saat tämän seurueen vaan nätisti, niin ja saat omas takaisin, niin... Te voitte ihan vapaasti seurata takana mun puolesta, jos siltä tuntuu. Ei... Sitähän mä en voi päättää, mutta... Ei me nyt sitä varten tässä olla. Odot homman kotia vai? No niin, tää nainen haluu päästä... Siellä on ainakin nyt ihan stressaantunut, Joni. Menkää vaan. No, no niin, siellä on aika muutakin stressiä, mut... No niin. Tässä sit vittu läkelälle. Toi... Mitä toi kun... Pohjoista tallia, FPS. Ehkä semmonen 50. Oisko 50 edes? Aivan pohjoiskaan, varikon kohdalla mennään. Kuka toi oli toi Uno, kun tuli toi takapenkiltä aina? Se on aina mussuttamassa jotain. Kuka se on? Se on, se on jotenkin niin tuttu äänikin. Pysytkö perässä vielä? Kohde pysähtyy. Kohde on kiinni. 300. Moro Virke. Ja joo. Upi oli ihan hermona, kun ei löydy. Pasi viety. Pasi Paspartu on viety johonkin. En voi tietää. Oo, mitä se Toikkonen nyt touhuu? Sieltä se tuli. Ehkä 40-50 on FPS. 40-50. Et ei mikään superhyvä. Mut mulla on 5 vuotta vanha kone, niin se on ihan siedettävä. Näyttis on kyllä uudempi. Noni. Siellä rupesi. Siellä rupes asiakkaat huutelemaan, että mitä poliisi saa tehdä ja mitä ei. No ne, mitäs ne? Siinä oli pikku... Siinä oli kuljettaja enemmänkin vaikeuksissa, että takapenkeitä tuli painostusta koko ajan, että aivan, mitä tahtia mennään ja näin poispäin. Mä annoin heidän mennä sitten, kun silloin noin kortitkin kunnossa. Hän sanoi, että kunhan hän pääsee tästä seuraavasta eroon vaan, niin homma jatkuu normaalinen. Sen takia hän vähän ajokin tolleen. Hän halusi vaan äkkiä eroon noista. Selvä homma. Joo. Mihin me jäätiin? Niin, lähinnä siihen poliisin käyttäytymiseen tuolla, joo, liikenteessä. Kyllä. On kanssa ihan samaa mieltä, että... Ja sitten ehkä myös se, että jotkut poliisit on vähän semmoisia ylimielisiä asiakkaita kohtaa. Totta kai siinä vaiheessa, jos asiakas on perseen reikä, niin
poliisillakin saattaa mennä vähän nuppisekaisin siinä, mutta pääsääntöisesti pitäisi niinku kuitenkin muistaa se asiakaspalvelu henkisyys. Eli ei lähdetä haistattelemaan mitään vittua tai paskaa tai mitään muuta tämmöistä, vaan jos menee pääjumiin, niin pyydetään tosiaan se toinen kollega siihen paikalle hoitaa tilanne loppuun. Joo. Tästä on nyt ennenkin ollut puhetta, mutta jollakin se nyt tuppaa olemaan vähän niin kuin hukassa. Meitä on hyvin kirjava sakki täällä ja tämmöiset asiat ei välttämättä tule esille haastattelussa, eikä mitenkään voikaan tulla haastattelussa esille. Et ne tulee sitten viimeistään sen jälkeen, kun on se harjoittelijakauden nöyristely ja varovaisuus ja semmoinen niin kuin päättynyt, että sitten saadaan sitä omaa itsetuntoa vähän, ja ei siis kokemusta ja itsetuntoa. Ja kyllä, itse olen sitä mieltä, että pitäisi jotenkin saada se asenne, mikä on harjoittelujaksolla, niin se pitäisi vähän niin kuin pysyä koko uran aikana. Niin, säilyy sitten. Kyllä. No mitäs me ollaan onnistuttu tekemään? Etelän laitos esimerkiksi, tai no koko laitos. No ehkä yleisesti ottaen ollaan ehkä opittu käyttämään tuota voimankäyttöä, eikä pikkasen hillitymmin ja mietitty asioita ennen kuin tehdään, ja se on niinku ehkä semmoinen, mistä pitää antaa plussaa, että ei heti tartuta siihen kumiluotipyssyyn tai raskaisiin aseisiin, jos tulee vähän niinku mutkia matkaa. Joo. Onko sulla jotain huolia, murheita, kysymyksiä? Mikä? No ehkä itse olen sitä mieltä, että uudet poliisit voisivat kouluttaa pikkasen syvemmin asioihin. Kut esim. Tällä hetkellä, jos joku tulee poliisiksi, sillä ei ole minkäänlaista kokemusta voimankäyttövälineistä, siitä miten poliisi käyttää voimaa ylipäätänsä, ja sitten se on perehdytetty siihen hommaan, eli opetettu mistä saa vaatteet sun muut, missä on henkilön pukulokero. Sille annetaan ase käteen, se lähtee kentälle. Ja on, nyt on menossa syvälliset puheet. Joudutaan ampumaan sen turvautumaan, niin se on ehkä semmoinen, että sen ei ehkä pitäisi mennä niin, vaan pitäisi ehkä enemmän perehdyttää siihen voimankäyttöön ja miten tilanteessa toimitaan. Turhan usein on unohtunut, että poliisin tärkein ase on se, miten hän käyttää niin kuin suuta, että kyllä, nimenomaan kieltä. Radio on tärkein meidän välineistä tällä hetkellä. Joo. Ja ei niinkään se, että kuka vetää nopeiten täällä, ettei tämä nyt ihan niin villi länsi ole kuitenkaan. Että alkanut menee vähän siihen, että vähän liian usein tullaan. No, se nyt on itse asiassa määräys, että tullaan vähän niin kuin taseri ojossa, ei ojossa, mutta taseri kädessä tullaan liikennepysäytyksiin, kun täällä kuitenkin suositellaan sitä. Kyllä, varsinkin jos yksin partioidaan, niin silloin ainakin. Joo. Halo. Halo, halo. Juu, saitko viesti? Ei, mutta on tässä just noin kehityskeskustelut menossa, niin mä katson sen viesti, mä vastaan kohta. Joo, ei ole mikään kiire, ei mitään tärkeää asiaa, niin voidaan palata myöhemmin joskus. Joo. Alright. Se oli se mulkero, joka hyppi silmille siinä taksissa, niin se oli toi Korsto suomalainen. Aivan, aivan. Nyt mä sen muistankin, se oli sitä yhdestä autovarkaudesta. Päätettiin kerran napata, niin kyllä se aika vaikea. Kaikki oli vaan ei. Kaikkea.
Joo. Niin, tota niin. Okei. Kasi mitäs lähti kaarkuun? Mä sain ihan tommosen kivan tiivistelmän tosta. Parin kolmen lauseen tiivistelmän tosta vedettyä ja tosiaan nää menee kaikki pelkästään päällikön tietoon. Hän voi siitä sitten lähteä kehittämään laitosta eteenpäin mahdollisimman tasapuolisesti. Joo, viitsitkö vielä sanoa, että mitä sä oot kirjoittanut sinne, että jos mulla on jotain lisättävää siihen. Eli aina silloin tällöin tulee viesti, että poliisi ajaa vähän miten sattuu joku. Silloinkin kun ollaan, kun ei olla hälytysajossa. Jotkut poliisit ovat hieman ehkä ylimielisiä asiakkaita kohtaan. Hieman liian usein turvaudutaan voimankäyttövälineisiin. Voimankäytön kanssa ollaan kuitenkin oltu nyt hillitympiä, mikä on hyvä asia, iso plussaa. Ja sitten perehdytyksessä voitaisiin uudet poliisit kouluttaa ehkä hieman syvemmin kuin vain niin, näyttää vaatekaapin paikka ja asekaapin paikka. Ja tossa on auto ja mene. Kyllä. Ja sitten tämä, jos poliisi ei noudata lakia, niin miten hän voi sitä vaatia kansalaisakaan? Onko vielä näkyy? Täydellistä. No tämmöset mä sain tästä ylös. Mitäs sulla muuten mennyt? No, tässähän tää päivä kerrallaan. Välillä tuntuu, että porukka hyppii silmillä ja motivaatio sitten kärsi sen mukaan, mutta muuten kyllä viihdyn duunissa, ei siinä. Olit tuolla Ataressa silloin viimeksi, kun... Joo, kyllä ja sitä ennen oli komissaariona Atarin tai entisen huumeyksikön pomona. Joo. Aloitko sä sinne takaisin? Tää siis ei tuu minkään ylös. No en mä välttämättä halua. Tää on oma uteliaisuus. Haluaisitko lisää vastuullisia hommia? Kyllä mä. Totta kai. Mikäs siinä? Sais vähän vaihtelua tähän normi arkeen. Oot yks semmonen henkilö, jota suosittelin. Suosittelin tota komissaarioksi ylennettäväksi, että otetaan milloin semmonen sit hapsahtaa tuolta, niin pääsee vaihtamaan vähemmän virallisen vaatetuksen, mutta kuitenkin sitten on näitä virallisempia tehtäviä lisää, että otetaan vähän lupa-asioita ja kansalaisten kanssa keskustelua ja kuulusteluja. Kyllä. Miltäs semmonen kuulostaisi? No ite on miettinyt sitä, että jos pääsis noihin koulutushommiin vähän syvemmälle, että... No siinä olisi mahdollisuus sitten lähteä sitä jauhamaan eteenpäin, kun poistuu niin sanotusti miesvahvuudesta, kenttävahvuudesta. Kyllä, itellä kuitenkin on tota poliisitaustaa jo päälle 1,5 vuotta, niin... Juu. Tässä kaupungissa, niin pystyis varmasti jollain tavalla edistää tätä toimintaa. Joo, tätä mä hain takani. Komissaarina siihen olisi, kun enemmän nappia rinnassa, niin olisi vähän... kykyä laittaa niin kuin ratta pyörimään. Kyllä, välillä tuntuu siltä, että kun ehdottaa jotain, niin se menee vähän niin kuin korvistoihin muilta, että ei oteta tosissaan sitä... Joo. Ideaa samalla tavalla kuin ehkä joltain korvaa-rosemalta. Tämä on sen tarkoitus, ettei se mene ihan nämä kokoukset, niin ne mene ihan niin kuin 5 tuntisiksi, 6 tuntisiksi. Eli jos siellä ruvettaisiin kysymään, että nyt olisi niin kuin vapaa sana, eihän siellä pääsisi kukaan koskaan mihinkään. Mä kerään tälleen sitten. Joo, itse tosiaan tossa 2-3 päivää sitten juttelin ton Saariston kanssa ja
meillä oli puhetta siitä, että mä väsäsin harjoittelijoille semmoisen teoriapläjäyksen. Alright, alright. Joka pitää lukea ennen kuin pääsee partioimaan kentälle. Et siinä on yleistä tietoa voimankäytöstä, poliisin yleisestä käyttäytymisestä, myös liikenteessä, vapaa-ajalla. Kaikki oli pamppukädessä. Ja kaikkea tämmöstä. Joo, pamppukädessä on jees. Pläjäys kuitenkin sitten. Mä en oikein, mä jätin sen pampun nyt ottamatta, kun... Jos mietitään, että nuoremmat konstaapelitkin voi ottaa harkkarin kyytiin, niin ne ei välttämättä noita kaikkia asioita tiedä. Juu ei. Heillä on vasta tullut se lupa partioida yksin, niin se ei todellakaan tarkoita sitä, että he olisi nähneet kaiken. Nimenomaan. Tää on se pointti, mitä mä tossa oon hakenut. Se on hyvä, jos sä teet tämmöstä, niin... Jees. Sä voit pudottaa mut tonne asemaan. Pakko lähtee... ...tää silmäluomme kiinni. Noni, toivottavasti nämä asiat nyt tulee jossain vaiheessa puheeksi myös muiden kanssa, niin... ...saadaan asioita eteenpäin. Juu. Tosiaan tämmönen... Mä luulisin, että tässä menee semmonen viikko, että mä saan nää kerätty kaikki ja sitten... Mä lyön ne tonne tiivistelmänä sitten saaristolle ja hän saa sitten lueskella ja saada siitä uusia ideoita ja varmasti ottaa sitten asiat puheeksi. Joo. Tämä mun palata nyt, niin se nyt ei välttämättä tarvi olla mitenkään salaista, mutta... Kuten... Päällystä voi nyt mun nimen saada tietoa, jos haluaa, mutta... Joo. Niin laitetaanko anonyymi? No, jos se menee päällystölle pelkästään, niin ei tarvi laittaa anonyyminä. Se menee päällystölle pelkästään? No ei välttämättä tarvi sitten. Että jos niillä on jotain kysyttävää mun palautteesta, niin saa tulla kysymään. Tarkemmin sanoen, menee itse asiassa ihan ensin päällikölle ja sitten pitää hänen kanssaan. Että... No ei tarvi laittaa anonyyminä. Selvä. Jees, hyvä työ. Tämä vaan. Kyllä, jees, ei mitään. Odis. No moro, moro. Orsto suomalainen. Ajattelin tämän päivän striimiä, sitä meidän ryöstää pakko kiittää vielä, kun olit kehuskellut, tuli oikein himmi, kun niin kauniisti sanoit. Siis noita mun rustailuja. Mitä rustailla mä nyt oon kehunut? Mitä hymiötä vai? No siis, juu. Emotet ne on kyllä. Tarttis taas tehdä yksi kuule. Onnistuisko? Onko vapaata kuljetuspartio? Tää on semmosia supi... Laita supiputtoni tuota. Mikäs siellä nyt mättä? Onko siellä joku vapaana? Niin se nyt meni se yks. Tää helvetti. Okei.
Mitä vaan, että... Tommosissa... simppelimmissäkin keisseissä, niin en oikein arvosta, että Atari käyttää jatkuvasti meidän ukkoja, niin kuljetuspartiona. Kyllä heillä itselläkin on renkaatalla. Ainakin välillä voisi. Tosin en tiedä yhtä, että kuinka usein he joutuu sinne ajamaan. Joo, siis... Niin, meinaatko sä niinku yleisesti nyt vai? Yleisesti vaan, joo. Niin, no joo, mutta onhan se nyt aina melkein ollut sitä. Niinhän se taisi olla, joo. Tässä Elinen rastia. Ratsia sinne Lostille. Miten Oliko siitä jotain sanktioa? Ei sitä mitään sanktio tullut, no tommonen pieni, että kun en ole ilmoittanut mitään, että me ollaan siellä, niin se on niinku se ainoa sanktio, mutta right. Mutta muuten niinku kirjoitinkin, niin yleisesti ottaen helkkari hyvin. Se meni ihan nappiin, paitsi että pääsi sieltä ulos. No joo, niinhän se pääsi, mutta mörköhän se sit kuitenkin toi takaisin. Joo, kiitos. Siis ne emotet on, joo, ne on hyviä, kyllä sulla niinku taitoa löytyy. Et. Älä yhtään vähättele itseäsi. Sielt... Vähän ideoidaan yhdessä, niin kyllä sieltä löytyy. Joo, mä lähden muote. Tuontiauto lähtee itseäsi, onko se trafilla? Kolme ykkönen lopettaa tää eteläasemaa. 5-5, lähtee kunnottava henkilö vankilalle. Et mielelläs, jes. Jäh, pankkiroiston keskeltä kehu. Pankkiroiston keskeltä. Tuontiauto, millä tää Lindemannin tiedä? Kattelin tämän päivän striimiä sit. Niin, kun mä... Joo. Ai mennyt tästä... Okei, no... I got it. Soit. Joo, moro. I got it. Seuraan kanssa tuontiauto ja kertokaa vähän suuntia. Yeah. Ai se ingot juttu, ei se oli... Se oli nice. Hotelli, se oli nice. Toi räkki. Autolla harhautuksia. Ei muuten tiedetty oikein minkä perä lähetään kopterilla. Aika sekaisin oltiin siinä. Alku 25 kenttä jo. Ei ollut vaikea. Y6-tonen Jerusalem. Ei ollut vaikea arvata, ketkä oli sen ryöstön takana, kun katsoin niitä ingottia. Joo, voitti. Koeajo. Onks meillä vielä vuorossa? 5-5. No haluuko ku 5-5 on ottaa kenttä rahoitus? Varrenen juttu. Mä sitten taas katon sieltä Norban striimistä, kun te väänsitte sitä asiaa siellä vankilalla ja mulla taas verenpainekieho siellä, että toi kataa kyllä, se itkee saatana sakkoa tuonne. Kaverin sakko. Miten se nyt oikein mussuttaa tuolla? Se oli kyllä hyvä. Oliko se lava-auto, niin Lindemani tiedä, että... Ette te voi mennä! Nyt kauhean vääntö siitä. Mene tonne ovelle nyt. En, kun mä haluan kuulla, mitä se sanoo. Toinen tuvalo oli pomahtanut. Joo, se on ihan oikein. Nyt mä tietysti sanon, että se on ihan oikein, mutta... Sanotaanko näin, että kyllä mä olin poliisien puolella siinä kohtaa. Omia ja muitteni oikeuksia. Noniin, no se on ihan hyvä. Se on ihan hyvä se. Mut ei siinä. Nyt tehdään silleen, että on tää pilipussi, mun herätyskello 6.
totta kai pitää yrittää. Sitä paitsi, jos et ikinä haastaa niitä poliiseja, niin laittaa teille aina vaan maksimisakot, maksimituomiot ja pimpelipom, te ette voi tehdä sille yhtään mitään sillä asialla. Niin ei se olekaan kiva. Ei se toimi. Totta kai ne tuntuu, koska pitää... Siinä on mennyt rahaa kaikkeen muuhunkin. Siinä on mennyt rahaa mahdolliseen pyssyyn, mahdolliseen ajoneuvoon. Vaatteet on käyty vaihtamassa. Jene, jene. Ei se ole mitään. Easy peasy. Joo. Mä menen tässä nyt nukkuun ja... Oisko siellä nyt oikeesti joku striimeri? Oisko siellä joku Helsingin striimeri? Joka siis... Oho. Mitäs... Joo, mä laitan sit kun keksin, niin... Lanssi. Se on aina kiva ukkeli. Mä en ymmärrä miten se jaksaa tota, mutta... No. Ei meidän kaikkea tarvitsekaan ymmärtää, että näin se vaan menee.